liikkua. Katsotaan nyt. Mikähän... Nyt sen pitäisi lähteä käyntiin. Katsotaan lähteen. Se on vaan eri asia. Se voi olla, että se lähtee aivan eri ikkunaan nyt, mitä siihen, mitä sä katot. Mä koitan päivittää. Se varmaan lähtee eri ikkunaan, mä veikkaan. Katsotaan se. Joo, nyt tuli ensimmäinen kommentti tonne, että se on jossakin nyt liven. No, katsotaan, mihin se lähtee. Mihinkä ihmeeseen tai nyt lähti? Ei ainakaan tähän ikkunaan, mitä mä olin käynnistänyt. Joo, ei se siihen kyllä. Nyt siellä on joku parkityyppiä. Kyttämis. Mihinkähän tää nyt meni? Tää meni nyt tänne. Ei mä tämän kyllä... Mun pitää nyt tehdä tälle jotain. Tää... Mä arvasin, että tää tuottaa ongelmia. Joo. No. Twitchiin ei mennyt mitään. No, saa Twitchin katselijat tulla YouTubeen. Ärsyttävää. Millä hemmetillä mä nyt saan sen? Hyvä opetus. Älkää ikinä kokeilko mitään ihmeellistä tärkeässä jutussa. Mä nyt laitan ton pääruudun jo tohon, niin saavat katsella tota kelloa. Jotakin katsoa vähän. Siis näkyykö se nyt kunnolla, vai... Mä oon vieläkin epävarma. Sodan alkuun vielä 6 minuuttia. Mut näkyykö se? Ei, mulla ei ainakaan näy mitään. Odotas. Ei, täällä on tää vanha tapahtuma vieläkin, mut ei... Voi helvetti. Mä... Joo, se on jäänyt tänne. Okei, kiva. Mistä mä saan sen editoitua? Tällaista. Kiva, nyt täällä on otsikkona jotakin ihan muuta. Mistä mä saan sen editoitua? Ah. Kiva. Jengi tulee katsoa jotain Rush Warsia nyt. Mistä mä saan tän editoitua? Saanko mä sen tuolta betan kautta? No pääset sen nyt näkyy. No joo, nyt tuli ainakin tää ilmoitus. Se näkyy, mut mä oon nyt enemmän kuin huolestunut tästä jutusta. Oh. Mä en ehdi chattiakaan kattoo. Live. Katsotaan, onko se täällä. Se on täällä. Rush Wars Class of... Ei apua. Nyt äkkiä otsikko muuttuu. ECC FR Fin. Tää nyt ei... No joo. Tää ei tota niin mene nyt sitten Twitchiin, että tiedoks vaan. Mulla on pahoja ongelmia täällä. No näkyy kuitenkin. Joo. Mä vaihdan ton thumbnailin vielä, kun mä ehdin tästä. Suomi kohtaa Ranskan. Thumbnail vaihtuu. Change. Pian ollaan kartalla. Ainut vaan, että mua huolettaa, kun Twitchiin ei näy, mutta... Okei. Okay. Nyt se joo, on. Joo, toi laatu vähän huono. Ainakin mulla näyttää kyllä. Onko? On. Ei, kyllä tää tulee HD:nä. 1080. Kyllä se näkyy.
pitäisi tulla. No se on sitten laitteesta. Kyllä sen pitäisi tulla. Striimi menee ihan täysillä. Okei. Okay. Mä nyt tarkistan vielä. Mua harmittaa nyt, että tätä ei saa Twitchiin. No, Einsteina sitten. Nyt ei ole enää aikaa säätä. Joo. Nyt mä sain nämä kaikki kunto. Nyt se pitäisi olla kunnossa, striimi pitäisi pyöriä. Että. Mikä mainos, ostakaa premium. Joo, eli alkusählinkien jälkeen mä voin vähän avata, mikä tässä on sählinkinä. Eli mulla on YouTube on vaihtanut noita jotakin juttujansa ja siellä on ennen ollut niin, että sä oot saanut laittaa thumbnailin siihen hyvin yksinkertaisesti striimaukseen alkuun, vaihtaa sen thumbnailin. Nyt se ei enää onnistu. Siellä tulee joku GGS error. Ja mä oon googletellut sitä ja siihen löytyy sitten keinot, millä se kierretään, että se pitäisi käyttää tuota YouTube-betaa. Ja mä kokeilin sitä äsken ja se aiheutti sen 20 minuutin häslingin. Mutta nyt ollaan kartalla ja ollaan vanhalla YouTubella striimaamassa ja mä vaihdoin sen lennosta ton thumbnailin ja tekstin ja kaikki. Ja Twitchiin ei mene nyt kerta, mä menin säätelemään noita streamkeyitä tuolta ja se on ihan solmus nuo kaikki. Mutta nyt päästiin sentään. Päästiin tähän näin alkuun. Nyt pitäisi toimia. Ja meillä on vieraana täällä Malppi pitkästä aikaa. Moro vaan kaikille. Joo. Eli ESC-matseja lähtee taas pyöriin ja tässä olisi nyt Ranska ekana vastas. Ja täällä kysellä, että onko pelkkiä TH12, ei todellakaan ole. Tässä on 8 TH12, sitten mä laskeskelin, että 7 TH11 ja ton verran 10, sitten vielä 9. Mitä mieltä sä oot noista 9? Onko ne turhia näissä? On se vähän melleen talven lumia, jos ja sit mä sitten musta itsestä tuntuu, kun mähän on tällainen amatöörihyökkiä, niin jopa minä lanaan melkein joka vedon TH9, niin on se vähän turhaa. Toki sieltä harvoin jää niin kuin sillain mitään kyliä pystyy. No. Metal Pilot laittoi sieltä breakdowni, eli 8 TH12, 7 TH11, 10, 10 ja 5, 9. Joo, siitä lähtee. Morjesta vaan Werneri. Kiva, kun on moti palannut. Joo, eli tässä olisi tällaista tarjolla. Jaha, onkohan se sitten taas tuttua räiskintää? Joo, se on varmaan. Ja mennään sillä samalla kaavalla kuin ennenkin, että katsotaan. Se on siellä siistejä alusta lähtien, ei mitään puolivälistä, paitsi siinä ihan lopussa, jos siinä tulee jotain. Joo, se on ihan hyvä. Se on ollut ihan hyvä systeemi. Mä olin tänään kävin vähän mäkijuoksessa. Hyi helvetti, se on kauheeta puuhaa. Se on kyllä sellaista, mitä ei kyllä pitäisi ikinä lähteä tekemään. 550 porrasta. Mä 6 kertaa juoksin sen edestakaisin. Oho. Tai 3,5 kertaa. Mä annoin itselleni sellaisen armonlaukauksen, että mä otin, että mä saan 6 kertaa oli tavoite ja puolet juosten puolet niinku sellaista reilua kävelyä. Niin 3,5 kertaa mä juoksin. Ja mä olin ihan kuollut. Mä olin niinku aivan kuollut. Se on vieläkin aika kova treeni. On se, se on aivan järkyttävä.
Sota kestää 2 tuntia, kunhan tuo timeri tuolta taas lähti. Se on taas oli sama vanha ongelma. No nyt se lähti sieltä. Joskus aiemminkin jäätiin ihmettelemaan, että kun se pysähtyi tuohon 0 sekuntiin. Näin. Siellä nyt tsekkaillaan varmaan näitä 9 baseja. Lähdetään. Siellä on jo lyöty kirjekuorta kehiin. Että varmaan näitä 9 baseja täältä lähdetään koputtelemaan. Niitä ei ollut kuin 5. Että nämä nyt pitää tästä ekana. Siihen on 10 hittiä tavallaan aika. Eli tässä ei saa dippailla ollenkaan. Ei. Ei tietenkään. Ei, ei yhtään. 0 dippiä. Eli dipel tarkoitetaan sitä, että TH10 ei saa hyökätä tänne TH9. Eli jos tänne jää joku TH9 lanaamatta, niin se jää. TH10 on sitten toinen juttu. Jos joku TH10 jää lanaamatta, niin TH9 voi kokeilla sitä, jos se saisi sen lanattu. Mutta se on kyllä aika ultimaattinen temppu, jos näin joku onnistuu. On se aika epätodennäköistä näissä, kun on kuitenkin kaikki max-paset jokaisella. Mutta sitä varmaan tullaan näkemään, että joku scouttivetoja vetää, että jos TH9 lainataan kovin nopeeta, niin sieltä voidaan TH10 kokeilla scoutteja, että katsotaan, että miten ne toimii. Tai niinku mitä sieltä löytyy. Niitä varmasti tulee, jos vaan jää ylimääräisiä hyökkäyksiä. Pitää vaan olla pirun tarkkana. Mun pitäisi muuten melkein kirjoittaa. Mä voisin kirjoittaa melkein tekstifailin, että mistä mihinkäkin on tota niin TH12 on 1-8, eikö vaan? Joo. TH11 on 9-15. 15, sitten TH10 on 16-25 ja sitten 2 TH9 on 26-30. Joo. 26-30. Mä pidän tuota tuossa lunttina, että kun tulee, kun ei sitä aina ehdi katsoa, että no en mä varmaan ehdi näitäkään katsoa, mutta on nyt ainakin yritetty. Niinpä. Tässä on vähän ruvennut miettimään nyt näitä finish-klassi-juttuja. Nehän on tässä pian. Nehän on marraskuun loppupäässä. Oliko se 23. päivä? 23. päivä. 11. on se finaali tapahtuma. Niin sitä vähän miettinyt, mitä ihmettä me sinne keksitään. Siihen varmaan joudutaan jotakin keksiin sitten. Mä en tiedä, pitäisikö keksiä oikein niin kuin joku. Pitäisikö kysyä yleisöltä, mitä sinne halutaan? Sekin voisi olla kiva. Voihan sitä aina ehdotuksia ottaa vastaan. Joo. Varmaan live-vetoja. Niitä ainakin mä itse haluaisin nähdä. Se on vaan eri asia tuskalta, kun kukaan vetää. Se on kyllä. Siinä on niin kuin aika paineissa niin kuin muutenkin on niissä vetojen kanssa ja sitten vielä mennä sinne livenä, niin ne on aika sellaisia stressaavia. Tietysti siellä aina joku uhkarohkea löytyy, joka uskaltaa tulla. Tai sit voi olla, että tulee ihan jonoksasti vetäjiä. Joo, ei sitä tiedä. Pitäisikö itse vetää siinä? Heti ekana näyttää sillä lailla mallia. Kuinka se yksitähtöinen otetaan sieltä. Ei ole sitten paineita muilla enää. Se ei, kaikki muut tulee, että no joo, no kyllä mäkin nyt voin mennä sinne. Onpas hiljasta länsirintamalla. Tai itärintamalla. Ei mitään kuulu. No on kyllä harvinaista. Kyllä se varmaan tossa aika pian alkaa tulla sitten koko ajan tykitystä. Käyttääks suomalaiset sitä kuuluisaa troijalaista. Että viimeisen minuutin aikana vedetään kaikki. Se voisi olla. Se periaatteessa olisi TH9-kylilläkään mikään kiire, jos voi suunnitella kunnolla. Niin. Sama aikahan niilläkin on, mutta tietysti nuo 9-paset on aika paljon yksinkertaisempi, mitä noin 12-paset. Ei ne nyt niin paljon suunnitteluaikaa vie. Mm.
I'm Valtseri sanoi, että olin tossa sun toisessa striimissä. Kaikki ihmetteli, miss oot. Tiedätkö, joo, mäkin ihmettelin vähän aikaa. Jos pystyt, niin me sanon sinne. Pitäisikö mun, nyt kun tässä ei mitään tapahdu, mennä yrittämään sulkeen se striimi sieltä. Mitenhän se nyt? Tää on niin, tää on nyt tätä. YouTube Studio. Apua, mistä mä saan sen kiinni, sen roskan siellä. Tässä tuli, mä selostin tuossa striimin alkuvaiheessa, että mitä tapahtui. Katsotaan, täällä nyt on. Werneri, sinne ei saa päästä ketään niin kuin ulkopuolisiin, sen takia ei otettu sisään. Ainoastaan noin, niin kuin ketään mukana maajoukkuetiimissä, niin pääsee tuohon klaaniin. Se on kielletty kaiken muuta. Joo, ja Nipelle tiedoksi, joo, hyvä juttu, kun linkkasit, mutta niin kuin kaikille muillekin tiedoksi, että nyt ei tule, tällä kertaa ei tule Twitchiin tätä striimiä, että pitääkö toi upcoming mennä, mä nyt teen uhkarohkeen tempun ja koitan poistaa ton upcoming striimin täältä, millä se tehdään, edit. Onko täällä joku delete? Miten tää tehdään? Add edit. Tuolla. Remove edit. Mitähän tässä tapahtuu? Hyvässä lives. Ei tapahtunut yhtään mitään. Millä tää poistetaan? Ei tossa. Delete. I understand. Delete video. Onkohan tää nyt oikealla nimellä tää striimi? Täällä mulla edelleen lukee Rush Wars ja sit toi vanha kuva. Mä koitan reloadata. Ei, täällä lukee Rush Wars. Ei jumaliste. Miksi? Miksi? Edit and... Mä koitan tosta nyt editoida vielä. ECC. FR. Vielä kun ehtii tässä. Nyt mä oon kahteen kohtaan tän käynyt tekes. Save. No nyt on ainakin nimi oikein, mutta tää kuvakenny on aivan jotain järkyttävää. Katsotaan mitä tää... Change. Ei vieläkään mitään. Tää oli oikeastaan hyvä, ettei tapahdu mitään tässä alussa. Mä saan säätää nää kaikki sotkut täältä. Pelataan Rush Warsia, ei pelata. ECC. Mä menisin jo kirjoittaa Finals, ei sentään. FR. Fin. No nyt tulee jo eka veto. Okei. Okay. Mitä ihmettä, kympeillä aloitettiin. Nyt mä lopetan tämän säädön, mä sain savetettua tämän. Nyt jos tää ei oo siellä kunnossa, niin sitten ei oo. Okei, nyt keskitytään oleelliseen. Sieltä lähdettiin, tää on ilmeisesti jonkunnäköinen lalosysteemi. Tuleeko se nyt kunnolla sinne? Kai se nyt tulee. Kumminkin koko striimi hävinnyt. Iltaa vaan jupprius. Hyvin menee. Aika hyvin sai putsattua ton koko tän laidan. Tonne jäi laava tonne nurkkaan häpeämään. Hienosti sai houkuteltua sen tonne. Stowslammeri otti hyvin kyllä ton aatiin alas. Joo. Ja edelleen toi lisko tuolla mäiski. Nyt se tuhoutuu. Ai jai, tonne jää pahasti toi. No ei jäänyt. Katoi vaan, että jää toi Wizard Tower, mutta ei jäänyt. Paha Tesla-farmi tuolla
alhaalla, katsotaas kuinka tää menee. Ei oo splashi. Ei oo enää oikein mitään. Haluaisin noin, kun ei tuo laava vaan hajoais. Nyt sinne meni papit sen kimppuun. Ei se ehdi hajota. Vai ehtiikö? Kyllä se muuten voi ehtiäkin. Sitten tää silti lannaks menee. Hyvin putsaa munia nyt tota toista laitaa tuolla. Joo. Nyt toi pappi pian hajoaa. Pappi pian hajoaa. Tai pappi, kun siis toi laava hajoaa papeiksi. Katsotaan, toivotaan, että kyllä ne ehtii vetää tuon. Ei tuolla ennen kuin toi yksi armikämpi periaatteessa. Vai ehtiikö? Tuossa on kyllä vielä yksi laavakin. Oh gosh. Menee se. Tuolla... Tein nyt liian paljon aikaa jäänyt. Ei. Hyvin meni. Hienosti. Happo aloitti vahvalla setillä. Jännä, että kymppi aloitti. Missä meidän ysit on? On tänne saatu yksi tolppa. Pystyy. Noin. Ei tässä. Ei tässä nyt. Niin, se on ihan sama, jos aloittaa vaikka ykkösestä. Se on ihan sama. Nyt mä vielä kerran kurkkaan. Happu niin varmaan vetää aika tässä alussa nämä kymppiverot, kun sillä on toi 12 kylä tuolla. Joo, okei. Okei. Joo, nyt tää näyttää oikein hyvällä. Missä mun chatti-ikkuna tuolla? Joo. On Jusenius sodassa kanssa. Tää on ihan järkyttäviä nämä määrät, mitä katsoo näitä striimejä, näitä sotastriimejä. Niin mä en ymmärrä, miten nämä vetää näin paljon. Mikä tässä on? Mä luulen, että se on tota noin toi... Se on niin tiivistä semmoista. Koko ajan vedetään ja sitten on kuitenkin laadukkaita hyökkäyksiä ja muuta. Niin. Semmoinen mukava paketti. Joo. Aikataulut on tietysti aina vähän ehkä myöhäiset näin viikolle. Niin on jo, mutta sille nyt ei mahda mitään. Niin on jo. Ne on aina vähän huonot näissä matseissa, kun joutuu kuitenkin eri maitten kanssa sopimaan. Joo. Tuo on yllättävän hiljaista tää alku. On ollut kyllä, niin kuin molemmin puolen. Niin, on varmaan aika tykitystä sitten, kun aletaan vetää näitä alimpia. Nyt mä luulen, että mun sähellys täällä taustalla saa riittää. Mä sain... mä en tiedä, mulla on niin hirveät säädöt. Mä en usko, että tää enää... Mun pitää tehdä joku harjoitustriimi joskus aamulla, kun menen iltavuoroon tai jotakin, niin mä teen aamulla 8:00 sellaisen, että ei ketään katsomista sähellystä, niin mä säädän kaikki kuntoon. Ei tällaista saisi tapahtua. Niin vaan tapahtuu. Joo. Tuossa muuten kattelun noita... Mä edelleen oon suurkuluttaja YouTuben niinku näitä... Class with Eric ja Carbon Finn ja mikä tää on tää Glass Bashing, niin mä kattelen sellaista, siinä on niinku 3 sellaista aika hyvää kanavaa, mitä mä seurailen, ja niin katon kaikki videot, mitä sinne tulee.
niin siellä on aika mielenkiintoisia juttuja välillä, että ne onnistuu kyllä löytämään pelistä kaikkea ihmeellisyyttä. Siinä on 300 kanavaa, mikä niin tämä Glass Passing on vähän sellainen enemmän viihdyttää tyyppinen. Ja sitten nämä kaksi muuta sankaria, niin ne on mennään katsomaan toi Alin 30. Niin nämä kaksi muuta sankaria, nämä on sellaisia, jotka tekee sellaisen oikein hardcore sotastrategiaa. Viimeisen päälle kaikki menee nappiin. Toinen on Wizard Honor Faces ja toinen on sitten, mä en oikein tiedä, se on One Hives ilmeisesti. Niin tää Eric on One Hives ja sitten tää Carbon on Wizard Honoris, niin se on kyllä sellaistakin. Niitä on kiva seurata ja niinku mä tykkään seurata. Mä en itse pystyis niin hyvään laadukkaaseen kontenttiin. Niinku omilla jutuilla. Jonkin verran kattelin. Joo. Joo. Omilla jutuilla en pystyis kyllä niin laadukkaaseen. Jää tähän TH9-opetteluun, että ne 12 vedot on niin ultimaattisen vaikeita. Mut niitä on kiva katsella. Tuossa Kölepelli on aika suosittu aatio. Oh. Aika paljon käytetään loppupeleissä. Joo, niin pitää pitää vaan hyvin osua, ettei se ole mihinä eri lokerossa. Se pitää hyvin napsahtaa. Tämähän meni nätisti. Mun pitäisi opetella tää ysin laava. Mä en raukkaan osaa tätäkään. Pitäis oikein ottaa projektiksi ja lähteä harjoittelemaan. Kyllä Lalo on aika haastava, kun sitä rupeaa itse koittaa, vaikka se niin helpolta näyttää. Se näyttää ihan sairaan helpolta, mutta sit kun itse lähtee hieroon, niin ei siitä tule yhtään mitään. Tääkin oli niin ylijuoksu, että katsotaan, siellä tulee, jaa ei, toi oli niin kesken, että Hussiin hyökättiin, tai hyökätään. Suomi vetänyt 2 lanaa ja Ranska täällä 2 hyökkäystä, 2 lanaa, aika vahva alku. TH12 hyökkiminen on kyllä aivan sairaan vaikeeta. Siis se on jotain sellaista. Mut se on hyvä, että se on vaikeeta. Jos se olisi liian helppoa, niin ei sitä. Oho. Käydään katsoa tätä alkuun, tätä lanavetoa. Janni Hussiin vedetty Lalo tämäkin. Mut jos siellä tulee hyökkäys alla, niin mennään kattoon. Mennään kattoo heti siitä. Aika jännä, tällainen Queen Walk ja Quake. EQ:lla tehdään. Sekin on kyllä nykyisin jonkun verran käytössä. Joo, toihan on toi säde isonnettu. Eikö vaan? Sehän tässä jossakin vaiheessa isonnettiin sen säde. Quakein säde. Kyllä sitä vähän suuremmin. Se vaikuttaa yllättävän paljon. Mä en itse asiassa muista kuinka paljon se isonnetti, mutta isonnettiin kumminkin. Kyllä se toskin veti aika ison alueen. Eli tässä saatiin toi Inferno ja CC tällä Valkilla. Sitten näköjään slammerilla otetaan tuolta yläpuolelta ja tosi kapeeksi jää tää base ja sit on nätti vetää Lalolla. Sieltähän se lähtee. Aika nerokas ja näppärä veto. Kun itsekin osaisi näin helposti. Mitä tässä pitäisi tehdä, että oppis? Jos ei tässä vaiheessa, tätä on nyt 6 vuotta hakattu tätä peliä. Jos tässä vaiheessa ei vielä oppinut tällaistakään, niin no kyllä nyt jotakin on oppinut, mutta on se vaikeeta. Se on aina vähän mihin on keskittynyt.
on tottunut varmaamaan. Aika klimpis meni nuo pallot, että tossa vähän hajantui tuossa rakennalla, mutta sitten oli vähän tavallaan niinku tuurin tynkääkin tässä mukana, että olis sattunut olle... Toi on se ongelma, mikä ainakin itsellä tulee, että ne menee aina klimppuun. Kyllä. Sitten liputtaa joku pommi. Joo. Kyllä on muuten hiljainen sodan alku. En... Näitä on nyt varmaan toistakymmentä striimattu, mutta ei ole ikinä ollut näin, että saa reply. No nyt siellä tapahtuu alla jotain. Smug vetäsee. Kymppi vedon taas. Ja nyt on tällainen drakon. Mielenkiintoinen drakon. Selkeästi lähdettiin kaventamaan tuon trashejä ensin täältä toisesta laidasta vapaasti ja sitten otetaan ilmeisesti jonkunnäköinen Naked Heroes -viritelmä. Otetaan tää toinen laita ja sitten lähdetään vetele. Joo, ei, tuolta otettiin Kingillä toinen laita ja sitten lähdetään napsiin. Pikkuhiljaa siistetään funneli siistiksi ja lähdetään sitten liskoilla tuota ylhäältä ilmeisesti, joo. Aikas mielenkiintoinen. Salama tekee käynnissä. Katoppa vaan. Otetaan se tuolta. Salaman potkukin on tässä. Kesällä muutettiin ilme. Vai koska se muutettiin, että nyt menee kahdella salamilla. Max-salamilla menee tota niin. AD-alas, ei tarvii enää Quakea. Hei, otettiin Fööni toisella. Se otti Fööni toisella salamalla. Okei. Okay. Hyvä haaste oli. Todella hyvä. Ja taas hajaantui hienosti pallot. Ai ai, meni vaan vähän vähemmän tonne vasemman puoleisen. Kyllä tää menee laanaan. Aika on minuutti 17, kyllä tää menee lana. Joo, riittää hienosti. Tuolla on ylhäällä. Ainut vaikka tuolla on toi laava nyt. No ei sen nyt. Se voi hidastaa aika paljon vaan jos se hajoo tosta. Ei siinä enää montaa rakennusta ole. Ei olekaan. Mene se, ei tuo ehdi hajota tuo laava. Ei ehtinyt. Hyvä on ollut kyllä sodan alku. On ollut kyllä aivan... katsotaan tää... Resa, 2-4. 2-4 hyökkää. Se oli aika alkuvaiheessa. Tässä me ollaan aika sinivalkoisia. Bolt. No katsottiin, mutta yksi repli tossa. Myyräveto. Noni. Siis kympillä toimii myyrätkin vielä näin hyvin näköjään. Vähän levelevää ja tuolla tuntuu. Joo. On kyllä tosi leveä vieläkin mun mielestä. Katsotaan, toi Queen kyllä kaventaa pikkusen tota kaulaa tossa. Joo, hyvä freeze oli. Saatiin noi povia. Vähän edelleen jännittää tää leveys. Kyllä se kapenee koko ajan. Kyllä taitaa jäädä ehkä kiikon vajaaksi. Queeni kuoli tonne keskelle ja hiilit on käytetty ja... Joo, ei riitä. Ei riitä. Hypätään ulos. Hypätään ulos. Oliks täällä? Täällä oli vedetty. Metal Dudin base oli vedetty siljäksi. Oho, täällä oli vedetty yksi 12 vetokin. Kaste oli hyökännyt. 75%. Sieltä tulee uusi nytte. Konnan hyökkää magnettiin. Joo, mennään siihen. Tässä pitää pian olla tarkkana näitten tota niin... dippien kanssa. No ei nyt varmaan vielä, mutta tosiaan ainakin välissä niitä rupeaa tulee, ettei niitä näytetä.
suu vaahdos selostaa. Sitten toinen sanoi, että hei, se on dippi, hei. Ai jaa, okei. Okay. Niin on käynyt muutaman kerran. Taas mennään Dragnoon. Nyt tulee Dragpätti. Mielenkiintoista. Se on saadaan suosittu vissiin näissä kympin sotavedoissa. Miten sen enempää ei ole kokemusta, mutta mitä nyt on noita FCVC-matseja kattomia. Siellä paljon on. Mulla kävi niin, että mä katoin justiin, oliko jonkun Clash with Eric-kanavan tippivideon Dragpätistä. Kun mä kuulin vaan, että Dragonit oli vähän noussut, että niillä on, niin sai vähän buffia. Ja sitten mä katoin sen video ja katsoin, että joo, aika hyvä, että tämähän ei ole mikään hirveän vaikeakaan. Niin kuin Dragonit ei yleensä mielletä kovin vaikeaksi. Ja sitten menin vetämään muutaman harkkavedon omassa klaanissa. Ja menin vedin lanaa melkein joka harkkaveda. Sitten mä ajattelin, joo, no tämähän on aivan selvää pässin lihaa. Sitten mä lähdin vetämään sotavedon, niin menikö kahteen vai yhteen perät. Sitten mä ajattelin, että no, toi oli vaan huono tuuri. Ja kokeilin uudelleen joku sotavedon, niin taas yhteen. Ei se ei mene niin kuin Strömsös, mutta tämä meni. Pätit tuli hienosti tuolta, mutta näköjään noi CC-joukot, mitä jäi tohon, niin pyydytti aika pahasti sitten noin lisää. Joo. Tulee takaisin kisa, mutta ei se enää oikeastaan toi A-kyl tekee vähän kiusaa ja polkua. Joo. Siinä on tärkeää, että CC-tä ei herätä siinä hyökkäyksen alkuvaiheessa. Jos sieltä tulee noidat, niin pitää olla joku keino, millä sä saat ne tuolta keskeltä pois. Jos jostain syystä, vaikka herroilla, kun sä funneloit vaseen, niin jos jostain syystä ne noidat tulee, tai mitä ikinä tuleekaan, niin ne pitää saada sivuun tonne. Jos sieltä tulee laava tai jotain vastaava, niin ne pitää saada tonne sivuun. Kerta jos keskellä basee, niin nuo dragonit rupee jotain noidan skelejä tuolla nysväilee, bobit ja infernot ja aadet moiskuttaa niitä kylkiluihin, niin ei se ei pääty hyvin. Mutta menee aika tiukille. Totta, joo. Tuolla on aiskolemi tuolla keskellä vielä. Joo, ne toiset lohet tarkemmin. Ouch! Tuo takana se oleva lohi. Joo, se otti. Joo, tuli just. Hieno. Siinä oli taas. Ja hyvät pätit oli tossa. Katsotaan 17 poronveto, eli Suomen päähän nyt vaihteeksi. Joo. Konan oli laskenut tarkalle. Ei ollut mitään. Joo, ei oo dippejä. Dippejä ei oo. Ylöspäin saa hyökätä niin paljon kuin lystää, mutta dippejä ei. Onko tää nyt scout? Ei todellakaan oo. Mitä mä ne oikein? Ei, mä luin vaan tuota tekstiä. Sieltä tuli lava ja pallo tulee AQlle. Katsotaas kuinka niistä päästään. Ilmeisesti aika huonosti, kun AQ kuoli tonne. Too bad. Oli vähän heikko. Heikko Jäge nyt kyllä. Ilmeisesti pallo sen tiputti. Nimimerkillä tipahtanut. Se kyllä käy niin herkästi. Laavapallo tähän sitten just. Kyllä ottaa laavan tarkoituksen. Joo, ja sit se niinku tulee sieltä takaa. Pääsee jostain syystä siihen queenin päälle, niin se on siinä. Hienosti tää menee vielä, vaikka queeni kuoli. Ja nyt loppu tehot kyllä kesken, että ei tämä. On se, että olisi lämmeri vielä, mutta ei tiedä selviä. Hei. Kyllä tämä vielä jatkuu. No nyt jäi kaksi arsutornia tuonne laidoille, että olettaa tuon. Aika ei kyllä riitä millään. Ei. Mä hyppään ulos täältä. Tuolla tulee alla joku toinen veto. Mennään katsomaan. Olisi 11 vetoja vaikka välillä tai jotain.
Täällä Sii hyökkää 19. Mennään kattoon se. No mennään sen. Sekin on kymppiveto näköjään. Noita. Noita räjähdys. Totaali räjähdys. Eli healerit laidoille. Ja sitten vaan. Armoton määrä. Freesejä ja. Keskeltä läpi. Tärkeä on varmaan pitää toi kärry hengissä. Ei oo yhtään jumppia. Nyt se hajosi jo tonne. No on siellä keilat ja sitten kiinni vielä. Oo, ja vielä kaksi freesiä. Nyt hajosi lava. Aika pahaan paikkaan. Queeni napsii noita pappeja. Katsotaan, se nyt mennään tonne Infernolle. Ei aivan yllättynyt tonne Freeze tonne Wizard Towerille, mutta se nyt ei paljon haitanut. Tuo Inferno oli tärkeämpi. Sieltä laitettiin Wizardi ottaan TH-ta. Kyllä täällä on menee. Menee. Ei tossa enää kuin tuo yksi Splash ja se on ottanut tota niin Queenin tuolta silmää. Sekin meni. Järjestäminen meni alas. Meni. Oli vähän jännä paikka, kun toi kärry hajosi tonne aika... No puoli väliin. Mutta ei tässä ollut mitään hätää. Mitä vielä täällä? Aa, trollitees. Ai, Aulis on ottanut TH12. Oho. Kaksi kasiin Suomen päässä hyökätään, TH9. Joo. Siellä on Liskon kanssa. Eikö itse asiassa CC Lisko sieltä tuli. Mikäs vetotaan? Tää on joku tällainen Pekka Hogi. Nyt on kyllä sellainen veto, mitä en oo ikinä edes. Vaikka mullakin on aika vilkas mielikuvitus, niin mä en oo ikinä tällaista vetänyt. Ei ole tullut kyllä itselläkään vastaan, ainakaan TH-9 puolella. Ei. Itse asiassa mä vedän kyllä, mulla on Pekko ja HG, mutta en mä kyllä ihan sotaan asti sitä ajatella. Mulla on siellä parhaillaan on sellainen armeija, mihin on Pekko ja HG, mutta mä oon vaan sillä vetänyt ihan jotain hauskuutusfarmivetoja. Tein kyllä ihan sotaan asti, en uskaltais kyllä. Mut katsotaan. Siinä ei vaan jotenkin... On joo. Siinä jotenkin, kun itse on hyökännyt, niin on huomannut, että spellit on loppunut kesken. Että sä haluaisit hiilata niitä hogeja, mutta sulle ei riitä hogeihin hiilit, kun sä joudut rakettaan ja jumpittaa niitä tota niin, pekkoja. Ja wizardeja ja mitä siellä nyt ikinä onkaan. Aika paljon on vielä tuossa sivussa. Ja aika käy vähin. Joukkoja kyllä on sinänsä. Oho. Ehkä riittävästikin. En tyykin, tosta aika paljon saa damaa näköjään tästä sivusta. Nyt tuli wallbreakereita kauhia kasa. Okei. Ai vitsi, ne kuoli noin joukot sillä tuolla keskellä. Siis tää oli ihan... Aika feili justkin joukosta. Joo. Mut siis ei tää nyt huono... Ei huono veto ollut. Ei lainkaan. Ei, kyllä se on ihan. 90. Teho 12 laina. Katsotaan livejä vaan. Yritetään. Tässä tulee nyt sellaista tykitystä. Tää ei päätynyt hyvin. Nyt alkoi Jusenius. Juse, joo. Neljään. Joo. Ihan tuoreeltaan päästä. Nyt tulee tää Pekka Bow. Meinasin sanoa Pekka Bow Bat, mutta ei ole Pekka Bow Bat, on Pekka Bow. Eli ideana lyhyesti tässä hyökkäyksessä on saada pekat tuolta laidasta funneloitua siten, että ne käännähtää tuon keskelle ja sitten kaikki yhdessä koos läpi. Hyvin ainakin nyt lähtee kaikki tuonne keskelle. Kyllä. Oli aivan täydellinen tuo aloite. Keila.
keilata, niin vähän vaarassa lähtee tänne sivuille. Osa lähtee tuolla ylhäällä. Ne kyllä menehtyy saamiin vammoihin. Queeni valkkaa. Mut se nyt ei välttä. Tai kyllä se itseasiassa haittaa, kun tuolla on noin CC-joukot. Aina tuo, että mitä tuolla on. Mä näen laavan vaan, mutta onko siellä jotain muutakin maassa? Ei kai enää maassa mitään. Ei siellä muuta. Laava. Pikkusen levis. Näytti ihan hemmetin hyvälle se funneli siinä alus, mutta sit se levis. Sit lähti nuo keilot tuonne kiertämään. Joo. Kierrokselle, niistä ei paljon ollut iloa tässä. Mutta tuolla nyt ihan törkeä määrä noita pekkoja vielä. Queeni kuoli, kyllä. Toinen sivu on melkein kokonaan vielä täällä tekuja. Joo, ei. Hypätään ulos. Hypätään ulos ja mennään kattoon Babitsiniin hyökkäys, Herk, eli Suomen päätyyn, TH9. Mikäs tää on? Taas joku Pekka-veto. Oikeesti mielenkiintoista. Hurja määrä rageja. Niin. Niin, mitä olit sanonut? Niin, että ei ole tottunut täällä TH9-puolella oikein näihin Pekka-veteihin. Ei. Mä oon aina mieltänyt, TH8:llahan joskus vedettiin kipottelus tällaista go-wipea. Ja sit sitä joku yritti pitkänkin aikaa yritti TH9:lle, mutta siinä tuli aina aika fail. Että joo, siis kyllä se, mutta sillä saa nyt varmat 2 tehtyä. Joo, siihen se oli. Sodissa peli. Ei, katsotaan, nyt tulee vielä 2 ice-golemia tonne vähän hidastaa meininkiä. Ei tää jumppia ollenkaan. Ei. Kauhea määrä rakeja. Kyllä nuo pekat tietysti menee aika nopeita seinästä läpi, että joo. En ehkä lähtis tällaisella setillä. Ei tää oikein sit tää on vähän aika näissä helpolla loppuun kesken. Pekat se. Kuten tässä nopeimmasta päästä. Se on se. Sitten TH9:llä noita joukkoja, niin ne ei niin vähän, että sä et saa sinne niinku tarpeeksi sitä sivutehoa tavallaan. Että se on niinku pekat ja sitten ihan muutama pikku joukko sinne. Ja hiilerit, pekat ja hiilerit niin. Mut kyllä tää näyttää aika hyvin menevä aika, vaan tässä tulee käymään päin. Hyvin, ne tuot rynny läpi. Aika menee kyllä vähän kiukilla. Mutta on ylhäällä näitä minioneja putsaamassa. Joo. Nyt Queen jäi seinää. Se jää uudemman kerran seinää. Katsotaas tää. Hei, tuolla oli aukko. Bowlerit oli fiksumpia kuin Queen. Se ei yllätä sitten yhtä. Nyt lyötiin jo range 28 sekkaa ja täällä on tiukille meni. Sen mä muistan, että aika oli aina kortilla, kun näillä pekoilla yritti TH9-vetoja. Niin näyttää nytkin olevan. Kyllä tekee tiukalla. Menee kyllä ihan siihen ja siihen. 4-3. Ei riittänyt. Tää on se paras 99 ja 1 tähti. Hei, no, siellä tulee. Mennään katsoa toi noittikseen veto. Joo, sitä mä yritin naputella tossa kovasti. Hogi-veto. Näistä mä voisin sanoa, että mä oon näissä melko sellainen kokenut, että mä tiedän suurin piirtein, mitä pitäisi tapahtua. Hyökätä mä en osaa, mutta mä tiedän, mitä pitäisi tapahtua, että se onnistuu. Tässäkin nyt on E-kuulo näköjään avattu toi Pase tohon korkkalle asti. On joo, kato joo. Tää on aika paljon nykyisin käytetään. Tää on mahtavasti alkanut, kyllä täytyy näin niinku aika yllättävästä suunnasta lähti.
No joo, mä olisin itse lähtenyt sillä tuolta. Mä olisin lähtenyt toisesta, kun se oli paljon kapeampi ja siellä oli Queeni mukana. Tietysti toi Queeni tuolla. No, en sano mitään. Katotaan. Riittääkö prossata vaan THon? 48, 49. Aukes nätisti. Ja Vardeni tulee hienosti takana, joo. Täydellinen. Sitten sieltä tuli Stone Slammeri tuolta THon takaa. Joo. Muutama hoki se. Tämähän on tyylikäs. Kyllä. Kyllä, tää menee lanaksi. Siinä on yksi hiili vielä. Joo, ja siellä on enää rippeet defuista. Kingi loikkii tuolla keskellä. Oli kyllä tosi hyvä toi AQ-valkka haalattu. Oli joo. Pitää itsekin kokeilla tuota EQ-juttu. Mä en oo nimittäin sitä kokeilla. Mä oon aina mennyt old school kärryvedolla. Saa ton slammeri niinku vapautettu. Tai niinku sen slammeri saa ekstrana. Tietysti syö hiileen, mutta eipä tässä näköjään hiileä. Hiileistä ei ollut pula. No jaa, tiukille menee vielä ton aikaa. Joo, Nipe huuteli, tuolla on aikaa, katsotaan se. Kyllä riittää. Riittää. Ei niin valtavasti jää. Ei. Hieno veto oli. Freksille nätti lana, tosi nätti. Siellä TH9 ja simppaa, joo. Mikäs tää on taas joku Pekka-setti? Nää on niinku nyt tykästynyt näihin Pekkoihin täällä ysillä. Se on kyllä jännä. On kyllä. Mutta mikäs siinä edes toimii? Mutta kun se ei ole toiminut vielä yhdessäkään vedossa. Vai onko? Ei mun mielestä yhdessäkään vedossa ei ole toiminut. Yhdessä oli lähellä. Yhdessä oli lähellä, mutta... Kaksi vetoa olla ja molemmat jäänyt vajaaksi. King of Death jää striimi tubeen. Kyllä jää. Että voi huomenna katsoa, jos ei nyt ehdi. Uutta metaa. Mä en oikein mä sanois, että tää ei toimi. Ei tää niinku oikein vakuuta, niinku tää yski, joka hyökillä tää on yskin, niinku nytkin yskii. Aika käy vähiin. Kato nyt, kun toi laava tosta hajoo, niin tulee ongelmia. Tuohon menee parkit sekkaa ton laavan kanssa sekoilla. Mitä toi Queen ei teki? Ihan oikeesti. Siitä ei oikein kiinni. Nyt se ampuu tota rahasäilyä ja papit syö noita Pekkoja. Okei. Okay. Kyllä tässä nyt taitaa mennä. Tässä oli ensimmäinen onnistuma. Meneekin lanaksi. Tarpeeksi kuva... On vähän herkkä joukko. On kyllä vähän. Mä en ehkä kyllä lähtisi menee tällaisella. Mutta... Siellä on kasteeseen menee keskellä. Odotetaan freshiä. Käy vaikka kattoo se kerro tilanneraportti. Joo. Suomi on aloittanut innokkaasti 22 hyökkiä, Ranska on vetänyt 10. Nyt sais vähän jäähdytellä Suomen pojat ja katsoa vähän mitä Ranska tekee. Käyttää suunnitteluaikaa. Täällä on jo 12 pasejakin vedelty. Smuuli vetänyt 10:stä, eiku 11 lanan. TH 11 siis numero 10. Kasteenpa se tullaan kans hokeilla, mutta ei mene lanaksi tämä veto. Kato vähän mikä tää ysitilanne on. Heidän ysitilanne on erittäin huolestuttava täällä. Täällä on 3 basea vielä Suomen päässä. Ja Suomella oli vain Ranskalle 1 base 2 hänessä. Jaha, nyt lähtee kuin... No, nyt tulee taas. Joo, katsotaan tuleeko taas Pekkavit. Ei, nyt tulee Lallo. Joo, eikö hetkinen.
Tääkin on aika erikoinen. Kylläpäs on... Kato kuinka vähän palloja. Joo, mä katon kanssa 6 palloja. On siellä varmaan noin CC-palloja. Mutta tosiaan 5 baby. Nyt on kyllä Ranskan pojat kehittänyt aivan oman 9-setit. Ilmasta sinänsä kyllä ihan järkevä tulla, kun hovit on maassa. Eetu saa YouTube sanoo tuolla, että kyllähän toi TH9 Pekka-hyökki toimii, kun itsekin käytän. Okei. Hyvä tietää, että sitä pitää melkein testata, mutta mä en siltikään ole oikein vakuuttunut. Nyt lähti ikävästi CC tonne aivan jonnekin muualle, mikä toivottiin ilmeisesti. Tuolla Dragoni tulee hissun kissun vaapulovissun tuolta. Aika rankka ennakko pois on, niin katsotaan pääseks toi. Kyllä se justiin mahtui toi Dragoni tuon pois on. Ja se saadaan hoideltu. Tulee pallottua ylhäältä, mutta piilikiputti kaikki. Tää on kyllä todella queeni kuoli. Ei. Siellä tulee, joo, 9 tulee tuolla Suomi vetää, eli Resa vetää, eikö TH10 korjaa. Siellä tulee joku toinenkin veto näköjään alla, mutta katsotaan tää. Tää on Hogi-veto. Hockendaalin 4 hiilillä, 2 poisonilla. Ja ihan mukavasti nykyään kuitenkin sillä lailla pelipalassa, että käytetään niin kuin monia eri joukkoja. Joo. Se on totta. Oh, ettei ole vaan sitä jänikuista noita spämmi, mitä joskus on ollut. Että lyödään kaikki noidat yhdestä nurkasta ja katsellaan. Mennään hakemaan kahvi. Katsotaas nyt. Queen on tuolla vähän Big Trouble in Deep Shout. Se sai ability juuri. Kovin karkas kauas noin osa noista papeista tonne. Aika hyvin funneloitu. Nyt saatiin justiin noin viimeiset papit, eli Kill Squad teki sen mitä pitikin. On siinä hyvä reitti nyt mennä. Tosi nätti. Kiilejä on riittävästi. Kyllä mä väitän. Nyt on vaan kamala määrä noita skelejä perässä, että poisonin saisi tiputtaa tohon ehkä. Varmaan tiputetaan tohon kingin päälle, mä veikkaisin. Jep, ja siellä tapetaan skelet sitten. Näin. Ja cleanup lähtee taustalla, tuolla visardeilla tiputellaan. Katsotaan, sitten tulee tää loppupätkä. Kingi lähti jahtaan. Hogeja. Oho, oli pahas paikka toi pommi. Hirveästi ei enää hokeja oo. Ei, ja ai että toinen pommi. Ja Tesla poltti tuolta takaa. Ai vitsi, kun oli ovelis paikois. Oli ovelis paikois. Oli tuolla niinku sellaisissa paikoissa, mihin ei olettanut niitten olevan. No niinhän se pitää ollakin. Ois se nyt. Hieno veto oli kyllä. Olis ollut ihan varma laana. Höh. Ei voi mitään. Katsotaas. Rauhoitetaan, kun tilanne tää kaikki on keske. Joo, odotellaan. Pian tulee. Nyt siellä alkoi joku Joniin Vortex 1. TH12 veto. Oho. Mielenkiintoinen. Todella mielenkiintoinen. Siitä on aikaa, kun itse myyrillä kokeillut. En mäkään ole aikoihin vetä. Joskus tuli aika paljon hyötyä. Joo. Niissä tulee aika feili. Se on niinku sen valkkia tekisi mieli jatkaa loputtomiin, mutta se pitää käynnistää toi myyräkohta. Myyräjuttu aika ajoissa, että siinä tulee aika feili. Kovin herkästi. Katsotaan, sieltä lähti valkkia. Pekka
Pekka teki näti funneli ja VB:llä haetaan TH. TH ja CC. Miten lähti AK kyllä tänne TH? Tuliko sieltä CC:stä jotain vai näinkö mä... Onko mä näin? Ei, nyt tuli vasta, joo. Oliko se range? Kyllä se aika... Joo. Sieltä laitettiin minioni taustaa putsaan. Ja lisää wallbreakereita. Ai vitsi, feilas wallbreakerit pahaan paikkaan. Queeni tulee ulos. Queeni tulee ulos. Tosin se menee kyllä tonne väliin takaisin. Se ei sinänsä niinku... Aivan mahdottomasti. Laita ja myyrä tästä keskellä. Jes. Vähän on leveä vielä. On kyllä kamalan leveä. Munkin silmä. Vau, wow, hienot noi pallot tuolta. Nyt pitäis saada äkkiä tuo kotka alas. Queeni tipahtaa ja juuri tuolla keskellä tipahti. Minuutti 20 aikaa. Yksi hiili, yksi friissi. Mihkä hiili tipahtaa? Ai että, tuolla on pahas paikka toi multi. Ylettyykö Queeni tuolla takana multiin? Ei taida ylettyä. Vai ylettyykö tosta nurkasta? Ei. Ei taida ylettyä. Ei ylety. Aika paljon siellä on vielä näitä myyriä jäljellä. Oh. Nyt mennään toi. Queeni ability viime tingas. Hienosti sai putsat tuota välin, että noin myyrät menee nopeasti tosta. On muuten niukka. Kyllä se taitaa taipua lanalle. Tai menee se. Siellä on kriise vielä. Mitä ihmettä? Pitääkö kaivaa myyrät komerosta? En ois uskonut. Nää on niitä sotia, kun tuntuu, että aina kaikki joukot pitää kaivaa komerosta. Joo. Pelkkää lana tulee. Tohtori hyökätään tässä alapuolella. TH 11. Libertine. Ranskan vastaus. Toi oli kyllä aika uskomat. Äkkiä pestaa myyriä pilveen. Ehkä toi oli kaveri osas katto, että se sopii myyrille toi base. Jotain tällaista. Joo, siellä Ranskalla vissiin oli. Tais olla jo 2 TH12 siellä. Kuinkahan siellä 9 menee? Se on niinku... Se ei paljon auta, jos 12 lanaa ja sysit jää lanaamatta. Niin, siitä mä olisin vähän niinku... Ehkä jopa huolissaan, jos olisin ranskalainen. Suomella menee hyvin. Siellä oli 9 aika nätisti jo vedetty. Katsotaan tää tohtorin kohdistunut veto. Tää ei tuu meneen. Mennään katsoa, siellä tuli alla joku toinen. Apua. Täällä oli joku. No, paha mennä sanoa, mikä näistä on alussa. Ei mennä. Jaa, ei. Tuolla jäi edelleen TH9 Suomi. Nyt siellä alkaa joku. Mikä täällä alkaa? Siihen kohdistuu. No niin, mennään siihen. Sen nähdään alusta. Mieluummin aina katsotaan suoraan alusta, kun puoliva. Aha, nyt tulee kloonisetti. Missä kloonat? Joo, tupla klooni. Tota mä oon aina miettinyt, halutaanko, että pallot kloonantuu vai toi E-Dragon? Mikä siinä on niinku, kumpi siinä halutaan? Et mä en oo tota ikinä itse kokeillut. Kyllä mä ainakin itse tota E-Dragon niinku hakisin. Niin mäkin vähän ajattelin, että tossa kloonantu nyt pallot. Ei sekään nyt huono ollut, mutta niinku... Teki varmaan tehtävänsä. Queeni kuoli ja... Saatiin yksi Inferno.
Ja menikö yksi AD, taisi mennä. Mikä on sun lempi TH-level uppimiseen muutenkin pelaamisen kannalta? Omat lempitehot 9. Kyllä 9 on mun lempiteho kerta. Siellä mä onnistun lanoissa. Missään muualla mä en onnistu. Se on mun lempiteho, jos nyt... No kyllä 12kin on aika kiva, että se onhan se... Se on niin haastava, että se... Siellä kun onnistuu, niin se... Joo, ja siellä kun onnistuu, niin se onnistuminen on sellainen aito. TH9 se on sellaista autopilottivetoa. Siellä aina onnistuu ne lanat. Katsotaan, nyt tää näyttää kyllä hyvältä tämä. Siihen kohdistunut hyökkäys, mä veikkaisin kyllä, että tämä menee nurin. Siellä on vielä yksi minioni varastossa ja Queenin ability ja base on jo käytännössä matala. Piti oikein tarkistaa, että oliko tää TH10-veto ja olihan tää 40 herot. Oli niin ylivoimainen. Joo, ja aika pelot. Joo, aika pelottavan kova kaveri oli hyökkäämään. Siellä ylhäällä tapahtui, mutta mennäänkö me niitä katsomaan? Apua. Ei mennä katsomaan vielä. Me odotetaan, että tulee fressi hitti. No nyt siellä tulee konna, niin olikohan se... Ei, kyllä se oli ihan kunnon veto. Kymppi veto. Hokeella tulla. Joo. Oikein kolmi. Olen kokeillut sellaistakin, että mä kokeilin TH12, että mulla oli 2 kolemia, sitten 10 visardia ja sitten kauhean kasa hogeja ja jotain cleanuppia, jotain archereita, niin mä kokeilin laittaa niiden golemeiden tilalle 4 ice golemia, niin se toimi melkein paremmin. Joo. Ne golemit on niin... Se on, joo. Se oli sellainen mielenkiintoinen. Mä koin itse semmoista 7 ice golemilla ja sitten kärry ja herot. No. Ja hokeja loput. Se oli kans ihan mielenkiintoista. Kyllä on muutama lana. Okei. Okay. Kolme TH 12 lana. On se aika paljon. Siellä laava jäi, saa jäädä, ei haittaa. Ihan hyvä reitti on kyllä hokeilla. Oh, 3 hiiliä vielä, aivan järkyttävä määrä hiilejä. Siihen tipahti toka hiili. Nyt jos ulkopuolelta aukeaa defoja, niin se voi olla ainut pelastus, mutta eihän sieltä nyt enää mitään aukea. Teslat on jo auennut. Oo. Törkeä lana. Paljon Suomen ekalta on saatu? Mä en kattonut. Oliko se peretty peräti lanaksi? Käydään katsomassa vaikka tuossa lopussa noita 12 lanoja, jos siellä on jotakin jäänyt näkemättä. Justiin sai tuon poviin alas. Kliintille meni hokia. Kingi vastaan kingi. Oi vitsi, kun meni tiukalla. Siellä kuoli. 24 sekuntia. Jää. Piukille menee. Toi laava pilaa. Nyt ne lukkiin. Ei ku. Joo, tuolla on vielä. Täällä on vielä yksi säiliö täällä keskellä. Siellä tuo hogi. Visardi tuolla alhaalla, mutta kuoli pommi. Oli hyvä pommi tossa. Hogi meni tonne, mutta lava tappo se. Joo. Kasi hyökkää vitoseen. Joo, mennään. EQ Pekka. Bow, joku tällainen. Joo, se pitää varmaan E-kuitsi tuohon keskellä.
Joo, kato, sehän avaa ihan järkyttävä tohon CC:n kohdalla. Kyllä, katsotaan, joo. Voi jumala. Tuo on siinä aika kovassa tulessa sit joukot. Oo. Ja nyt ne voi hajaantua aika pahasti, et vaikee spelli. Hei, tosi spellejä enää oo. Slammeri vielä käyttämättä. Tulee varmaan tuolta tonne alaihmisille varmaan. Katsotaan, joo. Totta. Mitähän tuolla slammerissa on? Oisko Ice 3 Pekka? Ei, pallo. Aika ikävästi levis noi pallot. No kyllä ne sai sen mitä pitikin. Tonne jäi yksi Inferno tonne ylös. Joo, ei tää lanaa. Ei tää lanaa mee. Tulee aika korkea kakkonen. Tuolta noi trassit saa hyvin putsattu. Tabletilla on helpompi pelata. Joo, todellakin. Mä en pelaa puhelimella mitään muuta kuin ihan alempien THiden hyökkäyksiä. Mutta mä muistan, kun mä menin kerran johonkin Finnish Classiin ja autolla mentiin. Joo. Joo, mä menin, porukat oli mukana. Kaste hyökkää tonne numero 8. Katsotaan se. Ei pääs. Mä en pääs. Täynnä. Katsoji. Näköjään. Höh. Ei pysty katta. Kiva, kun striimaaja ei pysty katta. No tää on tätä. Monta siihen muuten mahtaa päästä. Mikä se rajama? Mä en tiedä. Liian vähän näköjään edelleen. No, ollaan valppaana. Tässä tulee seuraavaa varmaan pian. Tunti vielä jäljellä. Kyllä on muuten... Niin. 30, 60 hyökkäystä vielä. Ranskan pojat on kyllä vetänyt kovin noita TH12 kyliä alas. Nyt, 4 lanaa. Nyt sinne pääsi. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. 4 lanaa. Aivan järjet. Siis mitä, täällä on 8 katsoja nyt vaan. Miten tää voi näin olla? Kyllähän niitä nyt enemmän pitäisi olla. Nyt on 9. Miksi ei tänne äsken päässyt? Joku ihme juttu. En mä tiedä, lähtikö sieltä... Tosi ihmeellinen. Ilta alke. 30 raja. Joo. Se oli jossakin välissä, se oli aivan järkyttävän matala, kun striimasi jotain sotia, niin piti naputtaa sitä kylää, kun odotti jotain hyökkäystä. Kerkes sisään, joo. Sitten ne nosti sen. Siitä on aikaa kyllä, kun on sitä nyt varmaan 2-3 vuotta. Melkein maksaa ja hokasi. Niin, mitä? Pekat kiertää ennen tuolla sivussa. Aika joo. Tässä ainakin korkuli. Nyt se jumppi tässä on. No nyt se tulikin tänne kyynyt. Tuli muuten älyttömän hyvään paikka. Ei oo vaan spellejä yhtään. Quinlocklaw ability. 47 sekkaa. Zoomaillaan vähän. Tätä mä en oo vieläkään oppinut. Mulla on liian iso ruutu tässä. Tää zoomausta. Tässä oli joku niin pieni ruutu, mistä kattoo itse, että joutuu zoomaan väkisin. Tää on tällainen järkyttävä. Koko nyt zoom. Aika tiukille menee. Kyllä menee lanalle. Jos vaan viini saatan kannalta. Mene. Kastelle. Lana. Hieno vete oli kyllä. Oli. Ihan alusta ei nähty, mutta... Joo, joku vihme bugi siinä oli, ettei nähty. Eli... 34 Suomi hyökkäykset, 28 Ranskan. Suomella haiskahtaisi pienoiselle johdolle. Mua kiinnostaa tää ysitilanne. Katsotaan. Täällä on edelleen 2 ysiä. Babitsinin base jopa
yhdessä tähdessä vaan tällä hetkellä. Ranskalla on 1, 2, 3. Onko tosi 4 hyökkäystä? Ja sinne Papitsinin paseen lähettiin no, nyt. Nyt tulee just. No nyt tullaan Noidilla sitten. No niin, siellä kyllästyttiin. Tää on tää... Mä muistan siiveti aina tällä, ettei ole 9 hyökkäykset. Ja ne onnistui kyllä... Onnistui törkeen hyvin. Ne oli melkein poikkeuksetta aina laana. Tässä oikeastaan tää alku on kriittinen, kun on toi CC ja AQ ja sitten noin visitorit tossa. Siitä kun menee läpi. Joo. Tästä muuten TH9 kavereille vinkki, että Ice Golemit CC toimii. Nyt vaan pahan paikkaan noi Ice Golemit jäädytti. Tuolla ei mikään targetoidi noihin tyyppeihin. Jos ne olisi jäänyt tonne jonnekin Wizard-toverin eteen, niin ne sai rauhassa vaan odotella tuolla käytännössä. Sinne lätkitään jumppeja urakalla. Nyt näyttää kyllä pahalta. Näyttää aika vahvalta. Katsotaan nyt vielä kumminkin. Queenilla on ability. Kyllä tää menee. Joo. No nyt tuolla tulee Vihu Kingi. Katsotaan saako se mitään. No sai se jotain tuolla. Jotain pientä aikaa, mutta ei saanut mitään hätkähdyttävää. Queenilla edelleen ability käyttämättä. Rapilla jännä pääsen keskusta tyhjiä. Joo, hyvin tää toiminut. Hyvin oli toiminut. Yhteen tähteen oli jäänyt tähän asti. Nyt menee lana. Joo, bovit olisi ulottunut, niin se olisi ollut aika paha. Tosi siinä oli kyllä, oliko siinä noitia keskelläkin, niin ei siinä bovit olisi paljon auttanut. Taisi siellä olla mun. Nyt odotellaan rauhassa. Ranska käyttänyt 5 hyökkiä vähemmän. Ja nyt vähän tää TH9-tilanne täällä auttaa. Rauhoittu. Täällä on 99 vedetty Ranskan TH Ainokainen 9 pystyssä oleva. Itse asiassa tämä parani huomattavasti Ranskalla nyt, että 93 on. Aika tasasta mä väittäisin, vaikka nyt tos Ranska vähän. Pitääkö tota mennä katsoa? Mennään kattoon tota. Ei, siellä alkoi heti uusi alku. Konaniin meni. Joo, mennään kattoon se. TH11 vaihteeksi, näitä on liian vähän nähty. Hogiveto. Eli mitäs tosta lähdetään tuolla Kill Squadilla hakemaan? CC nyt aivan varmasti, mutta yritetäänkö tonne Kotkalle asti? Varmaan sieltä on tarkoitus saada tätä kiinniä Kotkaan salassa. Kyllä on pitkä matka, sanon niin, mutta... Tää ainakin kiinni. Kyllä se näyttää mennä. Kyllä se jaksaa. Jaksaa. Nyt jääty sinne justiin, mihin ei olisi halunnut jäätyä, mutta... Kärry menee vieläkin. Mä vähän epäilin tota, kun siinä oli niin... Nihkeen näköisesti porukkaa. Nihkeen näköisesti porukka. Katsotaan se nyt HG ja tuolla jo. Lonksuttaa meneen. 2 hiiliä vielä. Tesla farmi tuolla ulkona. Killsquad meni tosi pitkä. Meni joo, mutta tuo Tesla-farmi tuolla ulkona vähän nyt mä väittäisin, että häiritti.
niinku tekikin. Sieltä hupeni aika paljon hogeja. Nyt tossa on toi bomb tower. Nyt jos olisi ne yllätyspommit niinku oli tossa vähän aiemminkin. Kyllä taitaa justiin riittää. Valkkiin rotetaan tuo sivussa putsaa kyllä. Aika kyllä se menee. Se menee. Joo. Vähän näytti pahalle tuo Teslojen osalta tuolla. Kyllähän sinne jäi 10 hokia. 10 hokia jäi suurin piirtein. Olihan tää helppolainen. Joo. Hei täällä. Ei. Saamari. Joo. Onko tää Moke 16.25? Ei oo, hei, Mokeen vedetään teho 10. No se on jo pitkällä. Se on jo pitkällä, katsotaan, tää näytti kyllä jäävän tosi leveäksi tuo base. Tossa on tärkeet, että ne hogit menee niinku aika kapealla alueella. Nyt niinku näkyy, ne oli tosi leveällä tuolla. Joten, kyllä siltikin riittää, vaikka niinku, ai että paha pommi tuolla. Kyllä se riitti. Minuutti aikaa ja queeni tulee. Ei, mitä, siellä on vielä joku trolli. Joo. Riittää siltikin. Vai riittääkö? Cleanup on kyllä aika nihkeä. Tuolla on vielä raskaahkoja rakennuksia tuolla keskellä. Ja nyt Queen lähti omalle seikkailulleen. Kyllä se riittää. No, hogit vetää jo aika nopeasti tuollaisen säiliönkin. Riittää, riittää. Näyttää kyllä pahalta. Tullu vähän liian monta lanaa nytte Ranskan puolelta. Nyt on tullu aika monta parkkia. Sieltä tulee joku hyökkäys. Toi menee lanaa ihan varmasti. Oho, sieltä tuli ylempänäkin hyökkäys. Mennään kattoo se ylempi. Hetkinen. Noittis hyökkäys. Stone. Joo, se mennään kattoo. Nähdään. Näitä 12 vetojakin, kun niitä nyt ei ole tullut hirveän monta. Ja nimenomaan... Kato joo, nyt te näette. Eli tuossa päivällä vähän kattelin poikien vetoja, niin mä katsoin, että siellä pojat harjoitteli aika paljon tätä Warden valkkia. Tai ei mitään harjoitellut, vaan niinku veteli näitä. Ja tota niin... Tää on ihan toimiva juttu. Tässä vaan pitää olla kyllä hyvin kartalla, että koska sen aloittaa sen varsinaisen hyökkäyksen. Tuossa on etuna se, että tuo Warden ulottuu pidemmälle ja sitten se loikkii tuonne baseen ilman, että ei tarvitse jumppia. Niin kuin näkyy, nytkin ylettyy hienosti tuonne säiliölle, ylettyy tuohon infernoon tuosta näppärästi. Aika on vaan tiukilla näissä. Aika on tosi tiukilla ja sitten... No nyt lähdettiin hienosti. Sinne kun tiputtaa jonkun muun joukon, yleensä heron, niin tuo Wardeni lähtee niinku suojelemaan sitä heroa sitten, niin sit sen saa taitettua ton pääjoukon mukaan sitten. Hyvän näköisesti kyllä lähtenyt kaikki joukot. Todella hyvä. Ja oli hieno toi Warden valkki tossa alussa. Siellä on 2 friissiä. Slammerikin vielä, se saadaan laitettua varmaan... Varmaan tonne taakse sitten jotenkin, jossakin vaiheessa. En uskalla yhtään arvailla missä vaiheessa. Aika pahasti jäi noi infernot tonne ja hyvin friissattiin toinen niistä. Hiili lähti nyt sitä ottaa täs kalasta. Joo. Hiili nyt tänne pääjoukon mukaan kylmittömässä vaiheessa. Joo, jouduttiin läiskäseen abi.
Minkäs toi slämmäri nyt on sitten? Se laitettiin tonne, okei. Nyt on vaan kysymys, että pääseekö ton AD noin. Ai että se kääntyi tonne kannoon. No. Nyt se lähtee kohti tota infernoa. Ja tuolla alhaalla pekat rouhii. Katsotaan näin. Mutta aika on kyllä tässä. Tai ei kyllä taito riittää. Joo, ei. Nyt melkein toivois, että toi slämmeri hajois. Sais vähän lisää. Aa, siellä tuli Pekka ja Aisko. No eipä se... Eipä se sitten oikein auttanut tähän aika-ongelmaan. Mä ajattelin, että jos sieltä olisi jotain pallon tyyppistä tullut, niin... Aika ei riitä. Korkea kakkonen. Joo. Ysi neljä, ysi kolme. Hyvä veto. Siellä edelleen näitä ysiä naksutetaan. Mä en ole yhtään kartalla, mikä tässä kymppi. No kympit on vissiin vielä ihan vaiheessa. Kyllä Ranska ajaa kiinni. Ne on vetänyt tosi monta lanaa. Joo, nyt on kyllä ottanut. Täällä on ysi tilanne aika samanlainen. Suomella taitaa olla yksi ysi veto jäljellä. Onko siellä yksi joo. Jäljellä? Joo. Sit on hakattu ties kuinka monta kertaa, mä käyn kattoos. Sit on hakattu itse asiassa 4 kertaa jo. Odotellaan freshia. Freshia alkua, niin saadaan. Kyllä pahan näköinen tää yläkerta Suomen puolella. Tosi paha. Joo, siellä on taipunut kyllä lanalle. On nästi. Täällä on sitten... No ei tää käynyt huonoa, mutta... 7-5... Mitä? Jaa, samat prossat. 9-3, 6-9. Sitten on siitä lana. Kyllä täällä ihan... No täällä on 2 lanaa Suomi. 12 ja... Täällä onkin sitten vähän enemmän. Ranskalla taitaa olla 5. Se on kyllä paha se. Se voi olla itse asiassa... Vai onko peräti 6? Eikö hetkinen, 1, 2, 5, mitä mä oikein lasken? Toivottavasti se ei ole liikaa. No on siellä vielä Suomen jäljellä. Siellä vedettiin viimeinen 9 nytte alas. Ranskalaiset siis onnistu. Viimeisen 9 vetään alas. Ja nyt siellä tulee joku 4 hyökkää 5. Teho 12. Ja nyt tulee tämä Ice 3 setti, mistä sä olit puhunut. No näköjään. Kato, ihan sama. Sieltä tullaan 7. 7 ja sitten läjä hogeja. Mitä sulla, oliks sä saanut toimimaan? No kyllä mä muutamia lanoja saanut. Joo. Kyllä se hyvin jäädyttää tätä. Tervetuloa toi keskustaa tuosta. Tuolla kysytään, että näytätkö vielä Suomen TH10 passit? En näytä. Mä näytän vaan hyökkäyksiä, en mä rupea mitään paseja näyttämään. Näytän niitä, mitä kohdalle osuu. Että... Pelkät hyökkäykset ja... Näytän molempien joukkueiden hyökkäyksiä, että ei näytetä pelkästään Suomen hyökkäyksiä, vaan että mahdollisimman monipuolisesti kaikkia hyökkäyksiä. Kenen kanssa on voisessa? Siellä on Malppi toisessa päässä ja pyritään ainakin ottamaan mahdollisimman monta kertaa jatkossakin, että tää on ollut hyvä yhteistyö. Mitä vaan kerkiä. Nimenomaan mullakin on, tää sattui hyvään väliin, että mulla alkaa huomenna yövuorot, että tää on täydellinen väli. Ja tota niin, en toki lähde perumaan mitään työvuoroa, jos sattuu striimi tulee samaan aikaan, että se mennään ihan
tuurilla niinku suuretkin laivat seilaa, että jos sattuu kohille, niin ilman muuta striimaa. Tämä jäi vajaaksi. 2 tähtiä. Konnani hyökätään. Odotellaan rauhassa. Odotellaan rauhassa. Hokit kuoli heti kotkaa. Joo, toi ei oikein toiminut toi super friissattu. Oliko siellä vielä friissäis pelleen? Ei kai sentä. Oli ja sit siellä oli tota noin niin noin bätit. Ai siellä oli bätitkin? Mitä ihmettä? Joo. Mä en oikein edes kattonut. Oliko se just tää Karposin vai kuka siitä oli videon tehty? Sen takia mä sitä koimin sieltä. Joo. Tota aina kaikki kysely, että missä mä oon töissä. En edelleenkään paljasta. Joku tietää. Eikö säkin tiedä? Tiedät säkin. Joo. Ja ne, jotka tietää, niin varmaan ymmärtää, että miksi mä sano sitä. Miksi mä sitä huutele pitkin poiki. Se on vähän sellainen, mitä ei oikein halua levittää. Niin, enää yksi TH9-veto Suomella. Se olisi kyllä kiva nähdä, jos sattuu kohille. Joo, se olisi vähän niin kuin pakko lanaakin sitä. No, tämä on vedetty 99, että eikö tämä nyt pieni joku hiominen, niin se on lana. Mitähän siellä on jäänyt? Pitääkö meidän jäädä jännittämään, että avataan toi 9 ja batch-nappia naputella? Tai mikä spectate se nyt on? Joo, no dip, ilman muuta. Mitä tää nyt tapahtuu? Siellä Ranska otti taas 1 tähden. Nyt kyllä näyttää tosi pahalta, mä sanoisin. Niin kuin se näytti tuossa yhdessä välissä, että oli 10 tähteä etumatkaa, niin näytti tota, niin, tosi hyvältä. Tai niin kuin sillai, mutta kyllä sen jotenkin aavisti, että ei tämä nyt vielä tähän pääty. Tämä on tämä yläkerta, tosi paha. Ja sitten tuo 1-9 base tuolla alhaalla. Ranska veti kaikki 9. Daniel on työtön. On sellainenkin, mä oon ollut YouTube-aikana. Että siksi vaihdoin alaa, kun ei vaan riittänyt ympäri vuoden töitä, niin mä olin silloin Raksa-alalla, että se ei kantanut läpi vuoden. Niin. Kymppipaseissa on Suomi edelleen tällä hetkellä, nyt sitten kaikki lanattu. Okei. Okay. Tietysti on tuolla vielä Ranskalla vetoi. Tämä näyttää tosi hyvälle tämä kymppialue tästä. Se on Suomella. Joo, tämä kymppialue on kyllä kunnos. Se on itse asiassa kaikki vedetty sileksi. Mites joo. Täällä? Se alkaa 16, alkaa 10 ja päättyy 25. Täällä on aika hyvällä mallilla, että täällä on Ranskalla vielä tekemistä ja Suomella oli tosiaan kaikki vedetty. Eli kympit on kova. Loppuuko striimi, kun sota loppuu? Katsotaan, jos täällä on jäänyt. Katsotaan näitä laanoja, jos tässä ne nyt varmaan kiinnostaa. Nämä 12 laanat voidaan tsekata nopsasti. Aika paljon vetoja vielä jäljellä, kun 20 on molemmille. Ranskalla on 22,5 tuntia sotaa. Siellä on Ranskalla teho 12 vetoja 4. 5, itse asiassa 6. Ne saa kyllä aika monta kertaa pommitettua tän. Nyt siellä tapahtuu jotain. Mennään kattoon. Toinen ei oo. Katsotaan toi Aatu. Joo. Se ei ollut. Tuo Hussin veto oli scoutti. Mikäs tää on lalo? Lälö.
Aika fiksusti niinku omaa silmää, vaikka mä Lalolla osaan vetää yhtään. Niin fiksusti valittu, kun tässä näyttää olevan nuo AD:t kovin reunalla ja Queenikin on tossa yllättävän reunalla ja... Tässä saa nätisti ton CC:nkin. Joo, saa CC:nkin irti. Saa kaksi AD:ta tosta näppärästi. Nyt saa nähdä lähteeksi Queeni tänne keskellä täällä kierroksen. Joo. Kultasäiliön sä nyt ottaa seuraavaksi. Joo, sit... Kyllä se luulis hyppäävän, se ottaa ton Bobin varmaan. Katsotaan, kultasäiliö. Joo, lähti se keskellä. Bobi. Eikö se otti näköjään tuon alttari? Sitten Bobi. Sieltä tuli vielä CC:stäkin jotain näkö. Sit Inferno. Sit se voi kyllä tulla takas ulos tuolta. Eikö se hyppää tuohon AD:lle, joo. Joo, ei kyllä se nyt menee ihan niinku suunnittelu. Ja sieltä lähti. Hyvä välyön sai kyllä tällä AQ-valmiudesta. Todella. Nyt on vaan toi fööni tuolla paha. Ikävä. Pökkii tota slammeri. Viini lähti tänne kierroksille saamaan tämmöksi tästä. Joo. Toi fööni on paha. No nyt se onneksi otti nää hiilerit tuolta. Hiilerit tuolta. Tuo toinen fööni osoittaa tonne vähän niinku länteen, kello 7. Et siitä ei oo mitään harmia tässä setissä nytte. Tää menee nätisti, väittäisi. Aivan loistava freeze. Varden ja ability jos. Joo. Kyllä riittää. 30 sekkaa aika. Aika. Tuolla on pappeja, jotka kuoli kaikki. Ei pappeja, vaan näitä minioneja. Kaikki kuoli. Siellä on... Kyllä taitaa loppua aika. Ai saamari. Kato tuota pallomäärää. Siellä on niinku 15 palloa. Damn it. Nyt oli kyllä ihan. Joo. Hyvä veto. Se jää sinne 98. 97. Paha. Hieno veto oli. Tykkäsin tosta valkista. Mä en oikein osaa sanoa, mitä täällä nyt katsottais. Ei katsota mitään. Happo vetää tonne. Mä menisin sanoa hippo. Mitähän mä oikein se. Hippohappo. Hippo vetää elvikseen. Orpe ole vähän väsy. Huthurtti näköjään jättää lanan täältä 11 kylästä tosta 13 määrästä. Käydään nyt katsoa se loppu. Se katsois... oli ihan loppussa. Aa, se loppui siellä. Aa! Se oli Batlisko. Tuonhan voisi käydä katsoa. Siellä oli pari Ice Golemia. Sieltä lähtee joku scoutti. Scoutti. Ranskalaiset scouttaa Yseille. Kumma, että ne... No joo. Luulisin, että tuossa tempunaattoripase olisi tuossa. No. Siellä haluttiin jotakin tietää. Mennään nyt kattoon tuon haapo. Loppu. Ei onnistu. Siellä tulee 14 smuliin. Eikö se ole ihan kunnon veto? Oh. On. TH11. Otettiinko siellä TH9 nyt alhaalla? Tuolla joku sanoi chatissa. Jeesus sanoi, että... Ranskan vika TH9 vertaa. Mä en huomannut. Mä en nyt kyllä huomaa yleensä yhtään mitään, mutta... On näköjään vedetty jo. Ai jaa, oliks se... On mennyt lanalle.
Hieno. Oho, okei. Kuinka ei sitä nähty? No siinä oli niin... Oliko se sitten tuo äskeinen hyökkäys? Mitä? Täällä tulee hirviä kasajoukkoja. Tulee noita ja arsuja CC:stä. Queeni jökkäs tohon Bovin alle. Saadaan AD. EQ on aika suosittu kyllä nykyisin. No en kyllä yhtään ihmettänyt katsoa tuota aukon kokoa. Onko sillä saa kyllä hyvin? Se on jotenkin itselle jäänyt niinku, ei sitä niinku enää ajatella edes. Täytyy ottaa. Mä oon viimeksi TH8 käyttänyt. Niin. Jotenkin ollut sellainen niinku, että jos on halunnut niinku ilman seinän hajottamista mennä, niin se on ollut jumppi se. Mutta kai se toi EQ. Tota pitää ruveta. Se on, kun sitä rangea isonnettiin, niin se kyllä vaikutti. Hyvältä näyttää kyllä tämä sitten. Slammeri lähti pakittaa pahasti. Se oli joskus joku, ketähän sen sanoi, että siinä vaiheessa kun Lalossa pallot lähtee takaisin päin, niin se hyökkäys on mennyt pieleen. Mutta että ne pitäisi mennä niin kuin koko aika samaan suuntaan eteenpäin, mutta kyllä tämä nyt näytti siltikin onnistuva, vaikka meni ei ihan oppikirjan mukaan, mutta joo, tuolla on valtavasti clean up. Psykopaatti vetäs smulin nuri. Vieläkin naurattaa toi mun hippi. Vai mitä mä sanoin? Hoppi. Mitä? Hippo. Hei, täällä on ykkösen veto. No mennään katsomaan, vaikka se on keskellä. Kuru. Vortexi. Mikäs veto tää on? Tää on aika keskellä mennään. Pekko ja siellä vilajaa. Katoja, tää on bätitkin jo. Ja sieltä ne laitettiinkin. Oho, tuolla jäi toi yksi. Ai, meni ohi. Meni ohi ton. Takana. Joo. Ei vielä menetetty. Toi yksi huti vähän kyllä haittas. Se oli ilmeisesti tarkoittaisi viimeinen friissi tänne alhaalle. Ai vitsi, kun oli harmittava. No en tiedä, olisiko se auttanut. Siellä oli Tesla farmi vielä. Siellä oli kaiken näköistä, joo. Mutta hypätään ulos. Eli tossa mitä me äsken harmiteltiin, niin kun siinä meni se friissi ohi, se oli ilmeisesti tarkoitus osua osua siihen Inferno ja Wizard Toweriin yhtä aikaa. Nyt mennään tänne Stepunaattorin tilaan. Joo, mä avasin sen just. Joo. Hoki. Pekka Hoki. Nää kovasti suosii näitä Pekkoja täällä alempanakin nämä. Nää on ilmeisesti aika hyviä. Pakko se on usko. Kyllä ne ysikki sai alas, vaikka me vähän epäiltiin. Mahtavan näköinen Wizard Tower farmi tossa. Sieltä tuli golemi. Katsotaan, mua kiinnostaa nähdä mitä tapahtuu, kun tuo golemi hajoaa. Se tappoi itseasiassa Kingin jo ainakin. Ei nyt ihan sillä räjähdyksellä, mutta kaiken avustamana. Tämä on oikeastaan vaan sekoittanut omaa päätä enemmän kuin kirkastuttanut tämä sota. Täällä on niin tullut niin paljon kaikkea. Tuli se Miner Lana. Sitten on toi
Pekkojen yleisyys täällä alemmilla THilla. Ja sitten oli niitä ihan random vetoja, mutta ne, niitä mä nyt en, niitä TH9, niitä aivan ihmeellisiä, missä oli vähän mitä sattuu tuntuu, että oli aivan niinku joku donaus joukoilla tyyliin vedettiin. Joo, siinä on. Riskialtista vetää bäteillä, sanoo White Daddy. Kyllä. Niin, mitä? Nyt on aika tiukka tää, ei. Ei, tää ei ihan riittää. Ei. Joo, mennään katsomaan, tuolla tulee alla toin. Konani vetää ysiin, onko se? Ja. Se on TH11 vetä, se on jo täällä vähän hyvä, hyvin funneloituna. Dragoni, dragonisetti. Hyvin sai kavennettu ainakin, millä ikinä tekikään heroilla ja ilmeisesti jollain eeliskoilla ton kaventi ton. Nyt on myös höyhentys. Oh. On kyllä todella ikävästi. No nyt ne tipahtaa. Toi Eagle pitäisi saada äkkiä alas. Eagle mahdollisimman nopeasti alas, se on tosi paha. No nyt meni kotka alas. Siinä takana ei oikein mitään ihmeempää ole, mutta riittääkö siltikään teho? Siellä on kaksi Wizard Toveria ja yksi Archer's Tower. Hyvin laittaa pallo tuolla takaa tuolle Arsutornille. Kyllä, riittää. Hieno veto. Oh. Hyvin putsas ensin näitä sivuja. Joo. Todellakin. Kyllä näitä lohia vai jäi? Wow. Oli hieno. Siinä. Oli, oli, oli. Tohtori. Joo, katsotaan se. Mennään katsomaan se. Hei, siellä ylhäällä tuli joku toinen veto. No katsotaanko se sitten. Mennään katsomaan, se on ihan alus. Missä se oli? Joni. Joni vetää. Joo, tää nähdään ihan alusta. Massa hokee. Tää on mielenkiintoinen. 44 hogia. Miten ihmeessä ne saadaan pysyyn kasassa? Kaksi kelespelliä. TH-sarkosta alas. Joo. Kaksi keletonspelliä. Ja pois on. Okei, sieltä tuli... CC. Aivan mahtava aiskolemin hajoaminen. TH alhaalla. Slammerilla otetaan sieltä Inferno. Toivottavasti tuo Queeni nyt selviää noista papeistansa. Apua. Tuolta lähti yksi karku, mutta sen nyt ei luulisi. Ei sen luulisi mitään aiheuttaa. Sen saa sitten... Aika hyvin sai slammerilla siivottua tästä sivusta. Joo. Luulisit 44 hogia riittää. Tuolla on kyllä kaksi multia ja kaksi... Ja tuo mortarikin on tuolla ulkopuolella aika inhottavasti. Katsotaan kuinka se nyt päästä. Skeletotti tätä kyyniä alas. Joo. Vielä yksi hiili. Nyt rupes hogit vetään siksakkia. Ai vitsi mikä Tesla farmi. Ja tuolla on vielä yksi multi tuolla takana. Ei taida ihan riittää. Hyvä oli suunnitelma, mutta... No hogit on aika herkkis kuitenkin tollaan, kun jää toi pase ton verran leveelle. Niin joo. Helpolla hajoa ja sit menee vaikka mitä reippaasti on. Hypätäänkö ulos? Siellä alla tulee toinen. Ää,
ilmeisesti 2-2 hyökkää 2-4. Joo, kymppiveto täällä aluillaan Suomen päähän. Suomen päähän. Tää pitäis silmällä. Mitähän siellä nyt tapahtui? Nyt lähti joku toinen hyökkäys siellä. Mua kiinnostaisi noin kovat. Pystyykö se yhtään kattoon sieltä? Otaanko se omiin sit toista päälle? Jotakin sapelit heilu tuossa äsken. No. Täällä vedettiin ihan mauton kloonaaks. Niinku puoli basee meni muusiksi. Ihan järkyttävä kloona. Ihan oikeesti meni puoli basees ohjaksi tuolla slammer klooni jutulla. No, sillä saa kyllä hyvää paljon, jos mä saan. Todellakin. Ja itse asiassa sen E-Dragoni on vieläkin hengistua. Mikä sieltä tuli. Striimi päättyy siinä. Katsotaan vähän muutama vetoja. Täällä on ehjä laava. Kloonattu E-Dragoni vielä tulee. Tai mä en tiedä, onko toi se. Ei kyllä toi on kloonattu. Joo, totta kai se on kloonattu. Tai siis CC E-Dragoni. Nyt tulee joku toinen hyökkäys. Tää menee lanaan ihan selvästi. Mennään kattoon. Siellä on joku toinen. Stembunaattorin baseen ilmeisesti. Joo, katsotaan se. Ei, tämäkin jo jotenkin menee yli. Kuinka se niinku äsken vasta alkoi ja nyt se menee jo näin pitkällä. Siellä oli ilmeisesti joku toinenkin vielä jossakin. Toi oli ihan järjettömän OP-hyökkäys toi äsken. Pallot on kyllä kovi, jos vaan hallitsee. Oo. Montako kertaa mä oon sanonut, että ne pitäisi opetella. Mut en kertaakaan oo vielä tehnyt sitä. Nyt menee kyllä stepunaattorit vaan. Joo. Ranska johtaa kahdella tähdellä. Joo. No nyt siellä tulee TH12 vuotta. Okei. Mennään kattoo Auliksen tuleva, jos se justiin alo. Jonkunnäköinen hogi. Vitsi, kun ei päässy ihan alusta. Siellä on slammerilla tehty jotain pientä alkuputsailua ja vähän herroilla siistitti tuota yläkertaa. Sinne on tota niin, herot kuollut todella leveä. Pasi, mä en jotenkin usko, näyttää niin valtaisan leveältä. Ja CC:kin oli näköjään vielä, jaa. Jos tulee joku toinen hyökkäys, niin mennään kattoon. Katsotaan tätä nyt vähän matkaa, miten tää sujuu. Siellä avattiin EQ:lla TH, joka oli mun mielestä vähän tavallaan turha kerta, se olisi avunnut jo muutenkin tossa. Joo, ei tää kyllä kannan ollen. Ei. Siellä meni muutama asia pieleen. Kastenpa se piti ilmeisesti tuo äsken. Nyt on Ranska mennyt ohi. Ja niillä on yksi hyökkäys vähemmän. Mikäs tää on nää? 4 TH12 vetoa. Eikö 5? Okei. Ja edelleen on tämä 2 lanaa. Mitäs tää TH11 tilanne? Täällä on 4 lanaamatonta. Mitäs nää? Siinä on Buttiksen base on 1 tähdessä. 3. 11 baseissa
Ranska on vähän niin kuin edellä. Tuo Buthurtin base on ainut tuossa, mikä todennäköisesti on ainakin kakkosta tai jollakin keinolla. Ja kymppis. Suomella yksi. Nyt siellä tulee Buttikseen justiin hyökkäys. Mennään katsoa, tuleeko siitä kahta vai peräti kolme. Pekka-systeemi. Siellä tulee toinenkin veto alla. Mutta katsotaan tämä. Tämä nyt on aika ratkaiseva. Jos tämä menee lanaan, niin sitten kyllä näyttää erittäin huolestuttavalta. Mä väittäisin, että tämä on melkein jo rupeaa olemaan niin kuin ratkaisun vetoja. Jos tästä tulee lana, niin sitten on kyllä tosi paha. Tosi paha. Vodkapullon vetoa taustalla. Oi saamari. Mä en vitti hypätä tästä nyt pihalle. Jumpeilla mennään. Nyt tippuu Inferno ja nyt tippuu siellä joku hero. Oliko Queeni? En nähnyt. Oli Queeni. Ja nyt lähtee yllättäen pakittaa jo osa joukoista. Ne teki tollasen pienen lenkin tossa. Ja nyt ne lähtee takaisin päin. Siellä vedettiin Freeze ja Batit lähti liikkeelle ylhäältä. Ja uusi Freeze meni ohi. Ai Samperi meni ohi ton. Mutta se tipahti kyllä toi. Wizard Tower ja nyt ei ollut sitten enää Freezea tonne taimaiselle Wizard Towerille. Katsotaan riittääkö potku. Ei taida riittää. Mä veikkaisin, että tääkin jää nyt yhteen. Ei, sieltä tulee vielä Pekat tuolla ylhäältä. Eipäs mene. Menee kahteen jo ainakin. Minuutti 14 aikaa. Queen on superlovina. Mortari napsauttaa sen aivan nyt. Queen on alhaalla. Pekat on tuolla ylhäällä. Kaikki spellit on mennyt. Yksi wizardi tulee tuolla peräs. Pekkojen perässä. Saattaa saada noin. No ei, Pekat päättikin lähteä itse tuonne keskelle. Ja tulevat takaisin. Tää menee mielenkiintoiseksi, saa nähdä. 30 sekkaa, tulee aika feili. Hypätään ulos. Eli sieltä tuli kakkopuolella aika tiukka. Mä tuun kattoon loput tästä. Tämä menee nyt. Mä jään katsoa, että jäikö se 99, mutta kyllä sitä lana tuli. Okei, eli kolme lanaa Suomella. Tärkeä lana. Todella tärkeä. Täällä kymppejä ja 11 yritetään. Odotetaan nyt hetki. 9 minuuttia. Nähdään pari, kolme ehkä nättiä vetoa. Otkis on kyllä, se on ollut kyllä aina sellainen niinku, sillä on ollut aivan törkeä hienoja ne vedot. Vodkapolla on kyllä varmaan yksi kovimpia setioita. Oho, ja setiä. Aivan hullun kova kipottelijakin. Yhdeksän minuuttia. Siellä on vielä Ranskalla yksi kymppiveto tai täällä jäljellä ja toi yksi kymppipase on tossa Suomella pystyssä. Täällä ainakin, eikö hetki nyt oli 12, eikö 11? Joo, poromba ase on. Loput on lanattu. Mikä täällä? Mä väittäisin, että Suomella näyttää pikkusen paremmalta tää. Jaa, no en sano mitään. Nyt siellä tapahtuu. Happo hyökkää vorteksiin, eli ykköseen. Joo, mennään sitä vaan. Tällainen lalo.
valkilla otetaan ilmeisesti. Jaa. On mielenkiintoinen sota. Tuo on ollut vähän sellainen hämmentäväkin jopa, että mitä ihmettä. Vähän vaihdellut koko ajan tilanne. Joo. Justiin osui poisoni toi pappi, kun toi baby dragon. Siellä alhaalla kingi menee, putsailee. Ilmeisesti tehdään nyt... Tässä mennään oikein töllillä asti tuolla valkilla. Ja sit käynnistetään ilmeisesti lalo-osuus tuolta kingin suunnalta suurin piirtein. Katsotaan, nyt toi tölli pitäisi tuosta saada näppärästi alas. Ja valkki jatkuu, mulle jatkuu edelleen tästä. Joo, vielä on aikaa, kun sillä on 1,5 minuuttia yleensä. Siinä paikkeilla. Joo. Oho, lähettiinkin täältä, okei. Okay. Mä olisin tuota Eaglea vähän jännittänyt, mutta no joo. En sano mitään, lähtee hyvin näinkin. Saadaan toi Queenie, ainut vaikka Queenie kuoli. Mä ajattelin, että saadaan Queenie hyvin tähän touhuun mukaan, mutta... Tosin tuolla oli toi Fööni, joka olisi kyllä estänyt aika pahasti ton toisen suunnan hyökkäyksen. Siihen olisi mennyt tuhrautunut. Tuo Queenie on paha tässä. Joo, sekin on jäänyt siinä. Ai että, se tiputti kaikki pallot. Tosi paha. Joo. Aku jäi ja toi kotka jäi tonne taakse. Ja toi föönikin. Ei pystynyt lähteen tuolta toiselta suunnalta millään. Joo. Mutta hyvä yritys. Hyvä yritys. Mä en nyt tiedä mitä täällä mennään kattoo. Tässä on vielä kaksi hyökkiä nähdä. 6 minuuttia. Mä katon tätä Konanin vetoa tässä nyt. Joo. Hippolahnais. Voi vittu. Piti mennä sanoa. Minä ja minun lukihäiriöt. Hippo hyökkää Elvikseen. Tulee ihan se säästöpossi mieleen. Niin, joo, hippokerho vai mikä se oli? No. 84-81. Suomella on tosi... Lanaa täällä nyt on 11 kylän Ranskat. Ai jättä, taitaa mennä aika kyllä. Tuun kattomaan. Ei, siellä alkoi heti joku hyökkäys alla. Missä? Guruts hyökkää tänne neloseen. Teho 12 hyökkäys. Massahogi. Megamassa. Katotaas. Tää base näyttää kyllä tosi hyvältä sitä ajatellen. Tässä on tällainen... Jo valmiiksi tällainen kapeikko. Kyllä. Joo, Konami otti lana. Tärkeä lana Suomelle. Hieno juttu. Nyt on touhut kesken tuolla ja... Lava mosahti siihen. Wizardia vähän taustatueksi sinne ja... Akun ability joudut... läiskäsee ja... Vitsi, saadaanko tölli? Ei saada tölli. Siinä laitettiin. Pallo slammer, no noilla se menee. Noilla se menee. Ai että toi fööni on paha.
Sieltä lähti hogit ylhäältä. Nyt täytyy sanoa, että nyt on leveä. Katsotaan, noi hogit ottaa ton TH vai saako? Ei vitsi saanu. Nyt kyllä meni tuohon melkein tänne eteen. Joo. Ai ai ai. Ei niin paljon lämää tuolta sivusta. Kattokaa kuinka vähän jäi. Ei mitään jäänyt tolle TH:lle. Joo, siinä kävi ilmeisesti, että mä en edes huomannut. Oi vitsi, tää meni ihan pipariksi. Joo. Siinä niin kävi ilmeisesti niin, että se laittoi tuossa alussa pikkusen liikaa wallbreakereita, niin tai en mä tiedä mitä tuossa tapahtui, mutta mä veikkaan, että siinä tapahtui, niin aktivoi TH siinä ja tai jotain tällaista siinä oli, mutta no. No hyvä idea. Taisi jäädä Suomelta pyssyä. Okei. Okay. Joo, siellä se köllöttää ja 91%. Buthurtin base TH11 kokeillaan taas. Jaa, mennään katsomaan. Okei. Okay. Siellä voi tulla kyllä TH12 vetoa. Mä voin katsoa sitä. Joo. Mikä se tilanne, pistetilanne? Mä en edes huomannut kattoa. Näytti kyllä huonolta Suomen kannalta. Oi ai, nyt lähti hiilerit kingille. Suomella 8-2 ja Ranskalla 8-4. Okei. Okay. Hiilerit lähti kingille täällä. Niin, mitä Suomelle? Suomella 5 vetoa jäljellä ja Ranskalla 3. Aha, okei. Okay. En tiedä, oliko suunniteltu tää valkki. Jotenkin näytti, että vähän karkas porukka. Katsotaan, no ainakin TH, kun CC saadaan, THkin saatiin, mutta... Sieltä aktivoitu kotka. Hirveä lössi hogeja. Ragella haetaan kotka oikein. Näyttää aika pahalle siis. Sini. Aha. Ihme kun tuo war map ei ollenkaan sapelit heilu. Tai mä en ole ainakaan huono. Okei. Nyt heiluu sapelit. Mä haluun nähdä vaan tuleeko tästä laanaa, jos tää menee laanaan, niin se on kyllä sitten erittäin paha. Minuutti aikaa. Ei kyllä noi hogit menee, ne kuolee. Ei tuu laanaa. Mennäs kattoon. Mennään kattoon toi vodka. Mä menen kattoon vodka hyökkäyksi. Joo, tää on ihan alus. Vodka hyökkää Elvikseen. Hippo ei hyökkää Elvikseen. Hippo hyökkäsi Elvikseen. No mä katson tätä Jonin vetoa, kun tässä käy. Joo. Ok. Eli siitä tehtiin näppärä funneli ja sitten E-kulla lähdetään hakemaan Queenia kotkaa ja varmaan vähän tai Infernoakin. Ai jättä, kun oli lähellä, ettei. Queeni kuollu, jouduttiin lyömään aika-aikaisin ability. Toivotaan, ettei hirveän pahasti vaikuta. Eipä se vaikuta, saadaan ainakin kotka. Nyt tuli CC. Pahasti nyt toi Fööni pukkailee näitä hiilereitä. Kotka jäi edelleen pystyyn ja nyt tulee mieletön määrä näitä pappeja. Queenin ability on käytetty.
siitä selvittiin. Ja saatiin Kotkaa alas, nyt varmaan voidaan pikkuhiljaa miettiä starttia. Queen kuoli. Pikkusen jäi toi valkki lyhyeksi, vaikka olis sen toivonut vähän pidempään jatkuva. Mihinkä toi lähti toi laava? Ihan oikeesti. Nyt vähän kyllä mietityttää, kuinka tässä käy. Vardenin ability lyödään siihen, saadaan TH pois. Kyllä tää vielä voi mennä, tuolla ylhäällä on kyllä pahat. Siellä on Wizard... Ei Wizard, no siellä on kyllä Wizard toveri, mutta siellä on multi ja sitten pari AD:tä. Mistä tässä kisataan? ECC ja alkusarjan matseja, eli European Class Cup. Tää on tällainen Group A, eli A-ryhmä. Tässä on kaksi eri ryhmää, B-ryhmä ja A-ryhmä. Ja B-ryhmässä on 6 vai 7 maata ja tässä A-ryhmässä saman verran. Ja tässä nyt katsotaan. Vitsi, kun tää meni. Toi valkki jäi pikkusen lyhyeksi ja Queenin abilityllä läiskästiin pikkusen liian aikaisin. Ei vaan natsannu. Joo, ei ihan taipu. Ei. Sitten toi laava sukelsi aivan päättömän reitin tonne. Siitä ei ollut oikein käytännössä. No, pommeja se vei varmaan matkalla. Tai en tiedä, veikö ne hiilerit jo, mutta... Mutta se oli vähän... Niin. Joo. 8285 yhteen päätty sota. Noniin. Mutta tasasta oli kuitenkin koko matka. Oli tosi tasasta. Katsotaan vähän. Detailsit. 22 Suomen 3 start vs Ranska 25. Se siellä... oli noin TH12 lana. Joo, tässä. Joo, sinne jäänyt kuin yksi TH12 Suomella. Aivan järjettömän kovia TH12 hyökkäjiä kyllä. Siis tämäkin oli hyvä suoritus, tämä Suomen pään, tai niin kuin, että Ranskaan vedetyt hyökkäykset. Täällä on kumminkin 3 lanaa, mikä ei ole mun mielestä se todellakaan huono suoritus. Mutta tämä Ranskan suoritus oli kyllä ihan järkyttävä. Joo, Ranska veti 7 TH12, se on aika älytön. Se on kyllä todella älytön. Katsotaan tästä näin tää Stonein gurutsiin vetämä. Minkälaisia settejä näillä oli? Onnistui kyllä järkyttävän hyvin. White sanoi tuolla, että samaa. TH11 ja kylttipuolella Suomi oli oikeastaan edellä. Oli joo, siellä kyllä meni. En tiedä sitten oliko baseissa. Baseissa vai oliko vaan niin taitavia hyökkäjiä. Kyllä mä jotenkin uskon, että baset oli kunnossa, mä uskon. Mä en oikein halua uskoa, että baset oli huono. Hyviä vetäjiä vaan Ranska. Joo. Taitavia vetäjiä. Ja Lalolla, ainakin tää ykkönen. Ykkönen vedetty. Toi vähän ei harmittaa toi Whitein veto. Siinä oli eväät, hyvät eväät. Se Queenin aikainen ability. Ja sit se... Pikkusen se laava lähti sinne seikkailulle. Niin. Mutta siinä oli varmaan aika nopeasti ahdissa jouduttu suunnittelemaan nuo loppuvedot. Että Lalo on kyllä meta. Se on kyllä totta. Se on todella totta. En tiedä, voisiko tällaisen oppia itse. No ei tässä nyt mitään ihmeitä tässä näytä tekevän, mutta... En tiiä.
Kyllä sitä aina ainakin yrittää voi. Ei, sitä ei tule kuin huono mieli vaan. Näin mä luulen. Siis se näyttää niin helpolle, kun joku pro vetää, että ei tässä on mitään. Sitten kun menee itse nysvään, niin huomaa, että pallot katosi jo ennen puoliväliä ja sitten jäi kasas pellejä käteen. Niin siinä käy aina. Se on niin. Tässäkin oli melkoisessa mytys nämä pallot. Myyrät treenin alle. No niitä voisi ehkä kokeilla. Se myyräveto oli kyllä mielenkiintoinen. Pitää oikein katsoa nämä lanajutut, että millä nämä lanas nämä Suomen yläpaset. Mitä niinku tapahtuu? Olisi hyvä opettaja voitaisi, niin kyllä ton lalon oppisi. Joo. Siellä oikeastaan ainakin Ranskan puolella lanattiin vähän kaikilla. Oliko näin? Ja lalolla ja myyrillä ja... Okei, tässä joo, mä katson tän noittikseen tulleen hogivedo. Et kovasti ne käyttää tuota EQ:ta. Onko se niinku avain onne? Se voi olla, että se on. Ja sitten tois lämmöri on kans niinku aika suosittu. Eipä täällä kärryvältä juurikaan ole. Niin, se käytetään toi EQ niinku tohon, mitä kärryllä normaalisti itse tekis. Niin siinä otetaankin EQ. Ja sitten otetaan sen normaali kärryn tilalle toi slämmeri ja sitä hyödynnet. Ja sit toisaalta toi EQ on sinänsä kyllä parempi kuin kärry, että kärry on juuri sen verran hyvä, että AQ saattavat lähteä kiertämään sinne. Se, just. Pääsee muurista läpi. Totta, ja sit se tekee toisen leveen. Et siinä kärryllähän voi olla, että se tekee vaan jonkun kapeen solan ja siellä jää jotain lokerikkoja koluamatta, niin tuo tekee kyllä ison tollasen. Just tollasen sopivan neljänneksen, pasen neljänneksen aukon, että saa. Sitä vaan jotenkin ite arastelee, kun se vie neljä paikkaa. Niin. Tässä kyllä kaksi hiiliä vaan hogiverus, kuvittele. Tässä. Se saa tällä valkilla niin iso value sitten tästä keskeltä. Joo. Keskeltä. Joo, ja sitten toi slämmeri etenkin. Ei tässä enää mitään tapahdu, tässä vaan katsotaan näitä kärkivetoja vähän. Voi mennä hyvillä mielin nukkuu. Ihmetellään Ranskan TH2:sta taitoja. Kyllä tosi maltillinen kaveri tää oli tää Rex. Tän viimeisen hiilisekkaan. Veti vielä tohon. Wizard Towerille asti tuo hiili. Joo, ite tulee kyllä helpolla oltu liian hätäinen kanssa. Joo. Kyllä kahdella hiilillä, hogi. Jotenkin kuulostaa, edes TH9 voi vetää kahdella hiilillä. Täällä vedetään TH12 hyökkäyksiä kahdella hiilillä. No, siellä oli clean up enää. Käydän kattos vähän Suomenkin, hetkinen. Tää vodkapullon veto, sitä ei nähty striimissä. Nähtiin vaan se ihan loppu, kun täällä mentiin. Tässä oli kans nää EQ. Valkinna. Katoppa vaan, kyllä toi nyt pitää ottaa ihan oikeesti. Kyllä kun katsoo tätäkin spellimäärää, niin kyllä tulee siltikin spellejä. Siellä on 2 ragea, 2 freezea ja 2 heistiä ja vielä poisonikin. Noiden EQ:iden lisäksi.
kiittää tuossa ainakin. Ainuttakaan single infernoa mä en nähnyt. Kaikki oli multi. Vai ei, näin? Ei, ei kaikki multi. Niin. Jokaisessa oli multi. Eli tässä tota niin. Joo, ei tapahdu Jonathan yhtään mitään, että tässä. Katsotaan muutama reply vaan ja sitten painetaan itsekin päätyyn. Tai itse asiassa mulla olisi vielä Rasvorsis hyökkäykset käyttämättä. Siellä on jonkin verran. Mä oon sitä kyllä hinkannut innokkaasti. Mä oon jo Suomen top 200 lista. Mä kävin tossa jonnekin top 50kin. No joo. Ei se oo mitään muuta kuin napsutella menee. Se on aika yksinkertainen peli loppupeleissä. Verrattuna Clashiin. Se on hyvä sellaista jäähdyttelyä tai sellaista. Kun on vetänyt muutama Clashin hyökkäyksen, niin se on kiva vetää sillä. Sellaista jäähdyttänyt siihen perään. Joo, on se ihan. Sillä on hyvän tuntunut. Niin, ja sit kun siinä ei voi menettää niitä kippoja, niin se on niinku helppo. Vaikka tuu kuinka perseelleen menisi, niin sulle ei mene kippoja yhtä. Ja sit kun se on niinku. No, nopea tempo. Niin, 20-30 sekkaa hyökkäys, niin vetää helposti sellainen 10 hyökkäystä 15 minuuttia. Ihan niinku helpolla ja veivaa vielä vähän joukkoja. Tuo oli kyllä hieno veto toi Votkiksen veto. Joo, semmoinen. Tuo me taidettiin nähdä. Nähtiin Kasten hyökkäys. Tätä ei me nähty. Katsotaan se vielä. Kasten hyökkäys tähän Warrioriin. Hei, itse asiassa mulla on muuten ihan samanlainen base. Ei kun ei olekaan. Mulla on tuolla ollut testissä. Ihan sama base lähestuu. Kyllä se mun mielestä on muuten sama base, mikä mulla on testissä itselläni. Se on vaan toisin päin. Nyt tietäisikö ainakin millä se kyllä on alle. Joo. Joo, no kyllähän joka base menee lanaks kun vaan. Ei sellaista mun mielestä pase enää olekaan, mikä ei mene lanaksi. Aina löytyy joku setti, millä se vedet. Kyllä, saa tarpeeksi. Joo, ja sitten tota niin. Tietysti on sellaisia baseja, mitä on vaikea lanata, vaikka ne lanaa, niin pitää osata hyökellä. Ei riitä vaikka katsois jonkun YouTube-pätkän, että kuinka se base lanataan, mutta kun sitä ei osaa itse toteuttaa, niin sellaisia toki löytyy. Mä en tiedä, mä en jotenkin tykkää tästä Pekka Bowlerista. Vaikka mulla on itse asiassa nytkin paistettuna sellainen joukko tuolla, kun mä totesin, että niitä käytetään aika paljon, että vois kokeilla. Mä en jotenkin tykkää. Tää on jotenkin sellainen. Miten sen sanois? Tää ei jotenkin niinku etene. No tää niinku on monesti semmonen, että se näyttää jo niinku hyytyy, mutta sitten niin. Se kuitenkin kantaa aika pitkään. Niinku tässäkin vähän näyttää. Joo, tässä todellakin näyttää siltä. Joo. Ei kun nähtiinhän me tää loppu tästä, mä muistan toi jumpi. Joo, kyllä me katsottiin, joo. No, katsotaan. Kertoo se opintoja äiti. Me ei nähty tätä alusta. Se tultiin jossain tässä vaiheessa ehkä. Vähän ennen. Joo, niin. Ranska voitti.
Ranska voitti tän ekan mittelen. Mikäs täällä on seuraava? Onko täällä mitään sovittu? En yhtään kattonut. Ei täällä ole mitään sovittu. Päivämäärä ainakaan sovittu. Ei. Mut nyt on aika tiukka. Mä en muista, onko se sit 2 vai onko se 3 pääsee jatkoon. Et melkein Suomen pitäis loput voittaa. Joo. Joo, mun mielestä top 2 pääsi per lohko. Näin se oli. Jostakin mä näin se. Mä en millään sitä löydä. Hetkinen, playoff. Groups. Eli kerrataan vielä tässä Suomen lohkossa pelaa Portugali, Saksa, Ranska, Italia. Kuulostaa aika pahalta. On aika kova lohkokin. Ja B-lohko. Siellä on Belgia, Monaco, Sveitsi, Luxemburg ja Englanti. No ei sekään nyt mikään ihan helppo oo. Eikö Englanti pelannut aika hyvin? Mä muistaisin. Mä muistanko väärin? Muista oikein miten mä pelata, mutta kaikkihan pitää kuitenkin voittaa, jos me ei voittaa, niin sillä sinänsä me... Ei. Ei. Katsotaan, onko tää nyt tullut. Hei, täällä on muitakin tuloksia. Vai onko nää jotain harjoitusvetoja? Ei nää jotain. Ei näytä ikivanhoja. Täällä on jotain. Monaco vastaan Meksiko. No ei ne oikein. No joo, ne ei. Vähän vanhoja. Ei tänne tullut mitään. Mitään tuloksia. Ei. Hetkinen, tässä pelattiin samaan aikaan muuten tota niin... Tänne on tullut tulos. Joo, ei. Kova hitreitti kyllä Ranskalla. 97,86. Hetkinen. Joo, 97, se on 86667. Sen takia se on pyöristänyt toi class siitä. Ei täällä mitään muuta. Hetkinen, on tässä. Tässä on Saksa-Portugali. Saksa-Portugali. Ja tulos Saksa voitti 82-78. 96,9 oli Saksan hitreitti. Tai siis toi Total Destruction. Hyvin samaa luokkaa mitä... Portugalillakaan ei ollut huono. 93,5. Kyllä, ne kaikki aika kovia on. On. Onko tää nyt ihan tuori? Mitä ihmettä? Tää on... Ei, kyllä tää vissiin on. Yesterday... Tää on niinku eilen... Yhdeltä aamulla. Eli ne on pelannut sen eilen. Joo. Eilen näihin aikoihin se on päättynyt. Joo, kyllä se on tuore juttu. Sitä on vaan merkattu mihinkään. Se on tää botti tänne tuon. Joo. Mutta ei tästä sen niin ihmeempi. Tää sota päättyi. Mullakin on täällä tää. Mä en tiedä oikein mikä setti tää on. Mikä versio. Mut joo. Päätetäänkö... Ensi kertaan sit kai. Lähetys iloisesti tähän. Ei muuta kuin ensi kertaa ja... Ensi kertaa ei tiedäkään, koska se tulee, kun täällä ei ole ainakaan aikataulua, mutta voi tulla jotakin videota tässä. Hetkinen, mulla alkaa yövuorot huomenna. Katsotaan jaksanko mä tehdä huomenna jonkun videon tai jonkun jotain, jostain. Voi olla, että en ehdi. Mutta päätetään tää striimi nyt ainakin tähän, että katsotaan seuraavaa liveä tai jotain.
lähipäivinä, lähiviikkoina. Lähipäivinä, ei viikkoja me. Mutta morjens. Se on morjens.